En ole todellakaan ainoa, joka pohtii, että onko tällä mitään vaikutusta tällä mun äänestämisellä, vai onko tämä vaan symbolinen ele, jonka mä teen. Tässähän tulee tavallaan se poliittisen teatterin illuusio, että se on semmoinen Big Brother-talo, että ne muhii siellä 4 vuotta ja yrittää olla korruptoitumatta. Ja sitten katsotaan, että miten onnistuu. Että jos haluaa muuttaa asioita, niin silloin täytyisi tavallaan kantaa sitä hallitusvastuuta. Ja tämä on mun mielestä niinku se niinku meidän politiikan yksi niinku ydinongelmakohta, että me ollaan niinku hyväksytty se, että kansanedustajat pettävät välittömästi lupauksensa kansalle. Että tuo järjestelmä on ihan perseestä, mutta sen takia sinne pitää mennäkin toimimaan ihan eri tavalla. Se olisi niin niinku valtavaa omiin muroihin kusemista tässä näin. Me ollaan niinku tämä porukka on tuonut tätä totuutta eturintamassa esiin jo vuosikausia, niin sitten yhtäkkiä lähtee kääntämään sitä takkiin, niin siinä pilaisi vaan olla oman elämänsä ihan totaalisesti. Vaikka sitä hallitusvastuuta kantaa, niin sitten meillä on, minkä mä oon tuonut itsekin omissa ulostuloissa esille, että meillä on se valtava virkamieskoneisto siellä ministeriöissä ja valiokunnissa, jotka sitten esimerkiksi tässä niin kuin korona-aikana, niin nehän tuli hyvin näkyviksi, koska ei varmasti Sanna Marinilla ja kumppaneilla ollut hajuakaan, että miten menetellä, niin sitten sieltä joudutaan kysyä niin kuin ministeriöiden virkamiehiltä, että hei, olisiko tämmöinen ulkonaliikkumiskielto ok? Tätä just kun lähtee pohtimaan, että kun me tiedetään, että niin kuin tämä edustuksellinen demokratia, niin tässä on ne omat puutteensa. Ja sitten, että me voidaan, täällä voisi olla niitä parempia malleja. Mutta sitten, että mikä on se silta, millä tämmöinen parempi malli tänne tuodaan, niin se on vaan sen politiikan kautta. Tervetuloa podcastiini, nimeni on Mikko Kemppi ja tämän podcastin koko idea on ollut päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syövereihin. Ja nyt avaan sinulle ovet päästä sukeltamaan vieläkin syvemmälle monien vieraiden mieliin. Tue podcastia liittymällä uuteen sisäpiiriyhteisöön ja videoalustaan. Sisäpiiristä löytyy bonusmateriaaleja ja jaksoja, joita pääset heti liittyessäsi katsomaan. Sisäpiiriin kuuluu oma Telegram-chat ja paljon muuta. Linkki löytyy alapuolelta. Tervetuloa mukaan. Aloitetaan. Jees, Kempe podcastissa tällä kertaa vieraana Kristallipuolueen puheenjohtaja Juho Lyytikäinen ja näyttelijä, luennoitsija, kansalaisaktivisti ja somevaikuttaja Antti Launonen. Oikein paljon tervetuloa ensinnäkin. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Joo, no tämä keskustelun idea lähti siitä, että Antti oli laittanut Twitteriin, mä luen täältä, tämmöisen twiittauksen, ihmiset uskovat vieläkin, että poliittista järjestelmää voi muuttaa sisältä päin. Se ei ole mahdollista. Se olisi jo tapahtunut tuhansien vuosien saatossa, mikäli se olisi mahdollista. Muutoksen voi tehdä ainoastaan lakkauttamalla vanhan järjestelmän ja tekemällä uuden tilalle. Ja sitten Juho olit laittanut sitten tästä Antin twiittauksesta vähän oman tekstin ja aloittanut sen näin, että ai että Antti, kun tämä riipasee. Meillä on sama heimo ja työskentelemme tahollamme yhteisen hyvän eteen, kun minä ja monet muut näemme, että politiikkaa voi ja pitää muuttaa myös sisältä päin, niin just nämä postaukset heittää kaikista parhaiten kapuloita rattaisiin. Niin voitaisiin aloittaa Juho susta, että millä tavalla sä näet, että tämä Antin twiittaus laittaa kapuloita rattaiseen ja miksi Antin twiittaus kirpasee tai riipasee niin paljon? No mä näin se aika lailla silleen, että kun Antti sanoi, että hän kokee, että politiikkaa niin kuin ei pysty muuttaa sieltä sisältä käsin, niin miten ihmiset sitten tulkitsee sitä, että onko sitten mitään järkeä osallistua politiikkaan tai ylipäätänsä vaikka äänestääkin. Niin tämä oli silleen, niin kuin, mikä mua niin kuin itteen sattui, kun kumminkin itse tässä toimii kellon ympäri, että saisi sitä poliittista muutosta ja tiedän, että tuolla on satoja muita henkilöitä, vähintään satoja muita, ellei tuhansia, ketkä tässä tekee tätä työtä, että saadaan tuonne politiikkaa myös tätä muutoksen voimaa. Sitten toi niin kun, kyllähän se kirpas sitten tuo Antin postas, vaikka eihän siinä suoraan kertonut, että, niin kun, että älkää äänestäkö, mutta sitten taas, että miten mä niin kun koen, että miten sen sitten moni voi tulkita silleen, että no enpä tässä nyt lähde äänestämään, että kun Anttikin on tuota mieltä ja fiksuja puhuu, niin seuraanpa sitten näitä tuntemuksia. Aivan, no, no täällä on kuitenkin monia, siis mä luin näitä kommentteja, täällä oli aika paljon keskustelua herättänyt tämä sun avaus Facebookissa, ja täällä oli esimerkiksi Pekka Pettersson laittanut, että edustuksellinen demokratia musta kyllä on tullut tiensä päähän.
Varsinkin kun äänten jakamistapa suosii isoja puolueita, en itsekään näe, että muutos tapahtuu politiikan kautta, tai sitten sen politiikan pitää tapahtua torilla tai tuomioistuimessa kansan toimesta ensin. Antilla on oikeus mielipiteeseen, politiikan korruptio nopeasti ja suuri osa on valmis. Ihan ihme temppuiluun, että saisi edes näkyvyyttä näin vaalien alla. Niin voidaan Antilta kysyä, että mitä sä oot Antti tästä mieltä? Mitä sä tällä twiitillä tarkoitit ja voiko sun mielestä sisältäpäin saada muutosta aikaiseksi politiikassa? No joo, kiitoksia tosi paljon kutsusta ylipäätään tähän keskusteleen. Ja mä haluan ehkä niin kuin hieman myös itse pohjustaa tässä, että mua hieman tietysti itseäni harmitti, kun en ajatellut ollenkaan niin kuin sohasevani pienpuolueita tällä, vaan tämä oli sellainen niin kuin oma ajatus ylipäätään politiikasta, koska mä oon pohtinut tosi paljon, että onko politiikka sellainen keino ylipäätään, pystyykö tuohon järjestelmään vaikuttamaan vai onko siitä tehty tietyllä tavalla muuttumaton. Ja ehkä mä oon hieman syntymäsynkkä, totta kai kun oululaiset juuret, niin pessimisti ei koskaan pety, niin se puoli tuossa, että pystyykö tuohon oikeasti vaikuttamaan. Ja tässähän on semmoinen, että mähän en ole ikinä ollut minkään puolueen toiminnassa mukana, mutta tietyllä tavalla mä oon niin kuin poliittisesti hyvin aktiivisesta perheestä. Mähän en ole sitä millään tavalla koskaan salannut, että mulla on hyvin semmoinen vasemmistolainen perhetausta, ja isäni on ollut aikoinaan poliittinen aktiivi ja ollut kuntapolitiikassa mukana, ja mä oon nähnyt totta kai sitä kautta läheltä sitä, ja sitten itse oon käynyt semmoista Jaakobin painia, että lähdenkö mä jossain kohtaa sinne politiikkaan, ja olen nähnyt valtakunnan politiikkaa omien ystävien kautta, olen nähnyt tuommoista suurten kaupunkien kuntapolitiikkaa, ja vähän joka paikasta se viesti on ollut semmoinen enemmän sun vähemmän pettymys siihen, että se on kaupan käyntiä, eli menestyäksesi poliittisella uralla sun täytyy myydä jollain tavalla omia periaatteita ja arvoja, koska tämä nyt toimii vaan sillä tavalla, että aina muodostetaan niin kuin vaikka ihan tuolla korkeimmalla tasolla, niin muodostetaan se hallitus ja hallitusneuvotteluissa, ja jotkut omat arvot sä joudut hautaamaan siinä ja tekemään myönnytyksiä ja antamaan sille toiselle puolelle periksi, niin tavallaan sehän on se demokratia aina semmoinen, niin kuin, voisiko sanoa, että surullisimmillaan se ei niin kuin miellytä ketään se lopputulema. Ja sitten tietysti me ollaan semmoisen muutoksen äärellä. Tämä on ollut tosi hyvä keskustelu, että mä oon joutunut tähän niin kuin osalliseksi, koska mäkin joudun niin kuin argumentoimaan itseäni paljon paremmin, ja se on tosi hyvä juttu. Ja mä oon miettinyt, mullahan oli silleen, mähän on tuohon 40 ikävuoteen asti olin ihan niin kuin järkevän ihmisen maineessa, ja tein parinkymmenen vuoden taiteilijauran tuossa, ja sitten tulin hulluksi, kun aloin olemaan väärää mieltä esimerkiksi koronarajoituksista ja noista koronatoimista. Mutta silloin mä kävin semmoisen ison taistelun itseni kanssa, kun ihan pari tällä hetkellä meidän hallituksessamme istuvaa puolue, että kysyi mua kuntavaaleihin ehdolle. Eli mä olin silloin ihan silleen fiksu ihmisen maineessa ja jouduin pohtimaan, että pystyisinkö mä vaikuttamaan sieltä sisältä käsin tai voisinko mä esimerkiksi pitää tietyistä asioista suuni kiinni ja vaikuttaa sitten siellä politiikassa. Ja tähän totesin, että en pysty. Ja sitten tulin kaapista omien mielipiteitteni kanssa. Ja nyt totta kai niin kun pohdin sitä, että pystyykö miten paljon pienpuoluepolitiikalla vaikuttamaan. Moniko pystyy pääsemään läpi, pystyykö systeemiä muuttamaan. Niin, näistä on tosi kiva päästä nyt Juhon kanssa keskustelemaan tässä. Ja mun mielestä nämä on tosi tärkeitä kysymyksiä, koska huomasin juuri sen, että mitä siellä mun twiitin kommenteissa ja Juhon postauksen kommenteissa ja mähän tein sitten tästä YouTube-videonkin, niin siellä myös kommenteissa niin ihmiset tavallaan pohtii paljon, että onko toi politiikka semmoinen väline, mitä kautta ylipäätään pystyy enää vaikuttamaan, vai onko sen suhteen toivo menetetty. No Juho, mitä mieltä sä oot? Onko sä myymässä omia arvoja, kun sä oot lähtemässä politiikkaan, ja mitä mieltä sä oot tästä Antin kommentista? Antin kanssa mä oon hyvin pitkälti samoilla linjoilla, ja se mitä Antti kuvaa tuossa tosi upeasti tätä poliittista järjestelmää, niin sehän on se vanhan ajan poliittinen järjestelmä, ja nimenomaan sen takia sinne pitää saada sitten uudenlaisia ihmisiä sisään, jotta se muutos lähtee sieltä sitten heräämään. Ja
tosissaan, niin tuollahan on se kaikki puoluekuri sun muut käytössä noissa isoissa puolueissa. Ja se hiljentää siellä suurimman osan edustajista. Pienpuolueissa niin meillä on se mukava juttu, että täällä ei ole luurankoja kaapissa, ainakaan tietääkseni näistä kummastakaan isommasta, että nyt puhuu just kristallipuolueesta ja Vapauden liitosta. Ja tosi vapaasti saadaan tuoda mielipiteet esiin, ja kun me tiedetään kumminkin, että kaikki, me ollaan näistä puhuttu näistä koronahulluuksista, ja muutenkin ollaan niin kuin ajan hermoilla tosi hyvin tässä näin, niin se olisi aikamoinen, ei pelkästään poliittinen itsemurha, mutta myös semmoinen niin kuin oman elämänsä niin kuin itsemurha sinänsä, jos tässä lähtisi nyt sitten yhtäkkiä sitten, kun pääsisikin läpi, niin tekee ihan niin kuin täysin niin kuin taas päinvastaisia päätöksiä. Että siinä olisi mitään järkeä tuhota sitä omaa elämänsä niin näkyvästi, kun tietää, että on niin kuin löytänyt tiensä tänne niin sanottuun heimoon, missä niin kuin aletaan olla sillä samalla vakaalla perustalla, niin sitten yhtäkkiä sitten savustaa itsensä ulos siitä. No mä voisin kysyä tähän jatkokysymykseen vähän tuosta, mitä Antti sanoi, että mitä sä oot mieltä tuosta ideasta, että joutuuko kuitenkin kenties jossain vaiheessa myymään omat arvot, että joutuuko esimerkiksi tekemään jotain tämmöistä, niin kuin Antti sanoi, kauppaa sen suhteen, että jos haluaa vaikka jotain omia tavoitteita läpi poliittisessa kentässä, niin sitten joutuu tekemään jotain kompromisseja omien arvojen kanssa. Niin mitä sä oot tosta mieltä? Tämä on tosi hyvä kysymys, kun nimittäin just tämä vanhan ajan politiikkahan on, että kun ne kansanedustajat valitaan ja sitten aletaan ne hallitusneuvottelut, niin sitten se on sitä kompromissaamista ja comprar on myymistä espanjaksi, missaaminen nyt on missaamista. Aletaan niin kuin myymään niitä omia lupauksia siellä sitten saman tien. Ja tämä on mun mielestä niin kuin se niin kuin meidän politiikan yksi niin kuin ydinongelmakohta, että me ollaan niin kuin hyväksytty se, että kansanedustajat pettävät välittömästi lupauksensa kansalle. Että tuo järjestelmä on ihan perseestä, mutta sen takia sinne pitää mennäkin toimimaan ihan eri tavalla. Että siinä suoraan sanottiin, niin kuin mäkin, jos sinne pääsisin, niin tulisin toteamaan, että totta kai on valmis tulemaan hallitukseen, mutta äänestän aina omatuntoni mukaisesti. Ja niin kuin Antti, mä katsoin se Antin video sitten, niin sehän oli niin kuin tosi upea, mitä sä siinä kanssa kuvasit. Ja niin kuin tosi pitkälti sun kanssa on samaa mieltä, että, niin kuin, että jos tuonne päästään sisään, niin se on pitkä ja kivinen tie. Ihan sama, että onko se niin kuin yksi edustaja vai viisi edustajaa, että siellä ollaan sinänsä vähemmistössä. Mutta kun siellä kumminkin puhutaan siellä totuuden kautta, niin se siemen vaan, se lähtee vaan itämään siellä. Että en mäkään usko, että tässä niinku vuodessa tapahtuu politiikankaan kautta mitään suurta ja mullistavaa, mikä pelastaa tämän koko maailman tai Suomen. Mutta sen politiikan kautta pystyy taas tukemaan tosi paljon sitä, mitä täällä ulkopuolella tämä meidän porukka tekee. Ja tämä on niinku tosi tärkeä nähdä silleen, että niinku, et pystytään tukemaan niinku sisältä ulospäin ja ulkoa sisälle päin. Ja siinä sä et lähdetä häivyttämään niitä rajoja kanssa ja ei niin kuin tehdä sitä rajaa sen niin kuin kansan ja kansan edustajien välillä, kun sehän pitäisi nimenomaan olla, että siinä ei ole sitä rajaa. No mitä Antti on mieltä, voiko politiikkaa lähteä nyt tekemään uudella tavalla ja sitä kautta saada muutos, jos sinne lähtee uudet ihmiset tekemään sitä uudella tavalla ja kenties uusilla arvoilla? Totta kai se on mahdollista ja se on ainoa tapa. Tämä on itse asiassa, niin kuin, mehän ei siis Juhon kanssa olla ollenkaan niin kuin eri mieltä tai me ei olla niin kuin missään sodassa keskenämme tässä. Että niin kuin mulla on ihan valtava niin kuin ymmärrys ihmisiä kohtaan. Mä pohdin, koska mähän olen sanonut, että mulle ei ollut suinkaan itselleni myöskään yksinkertainen päätös, että lähdenkö ehdolle vai en. Että mä jouduin tosi ison niin kuin evaluaation käymään sen asian suhteen. Ja sitten mä totesin, että tällä hetkellä se politiikka ei ole mua varten, mutta en tiedä sitten tietenkään asiat voi muuttua, mutta sinne tarvitaan niitä ihmisiä, jotka tekee sitä muutosta tai lähtee muuttamaan sitä systeemiä. Mutta ehkä myös omissa ulostuloissani haluan muistuttaa ihmisiä siitä, mitä Juho tuossa äsken sanoi, että se on hidas prosessi, jos sinne pääsee nyt. Ollaan realistisia. Sinne voisi päästä niin kuin muutama ihminen nyt vaaliliittojen kautta, että ehkä me puhutaan jostain yhdestä viiva vaikka neljästä ihmisestä. Niin sitten kuitenkin tuossa niin kuin, tässä meidän edustuksellisessa demokratiassa, niin ne on auttamatta vähemmistö siellä istuntosalissa. Ja ylipäätään tämä, niin kuin, tämä hallitus-oppositiojako, mikä meillä on,
niin sehän on silleen, että aina sinne menee tietyt puolueet kantamaan sitä hallitusvastuuta, mutta tietyllä tavalla mikään ei muutu. Ja sitten taas oppositiossa on tosi helppoa niin kuin pitää ääntä ja tehdä sitä oppositiopolitiikkaa, että niin tässähän tulee tavallaan se poliittisen teatterin illuusio, että jos haluaa muuttaa asioita, niin silloin täytyisi tavallaan kantaa sitä hallitusvastuuta. Ja sitten sekin, että vaikka sitä hallitusvastuuta kantaa, niin sitten meillä on, minkä mä oon tuonut itsekin omissa ulostuloissa esille, että meillä on se valtava virkamieskoneisto siellä ministeriöissä ja valiokunnissa, jotka sitten esimerkiksi tässä niin kuin korona-aikana, niin nehän tuli hyvin näkyviksi, koska ei varmasti Sanna Marinilla ja kumppaneilla ollut hajuakaan, että miten menetellä tämmöisessä tilanteessa, niin sitten sieltä joudutaan kysyä niin kuin ministeriöiden virkamiehiltä, että hei, olisiko tämmöinen ulkonaliikkumiskielto ok? Ja sitten sitä aletaan niin kuin selvittämään niin kuin lakitasolla ja perustuslakitasolla, että miten paljon tämä nyt rikkoo ihmisoikeuksia ja muuta. Et tavallaan niin kuin, se on meidän onni ja vahvuus myös, että meillä on niin vahva se perustuslaki ja että toi systeemi on niin jähmeä. Ja sitten se on samalla myös se isoin ongelma, että se on niin jähmeä. Eli kaikki muutokset on ihan todella hitaita tehdä sinne. Ja se, minkä mä näen esimerkiksi nyt pienpuolueiden mahdollisuutena, niin se, että sinne on mahdollista mennä niin kuin tuomaan eriävää mielipidettä. Mutta se hyökkäys todennäköisesti, mikä tulee vaikka median taholta ja ehkä toveri kansanedustajien taholta, niin se on aika niin kuin rajua voi olla. Että niin kuin siinä mielessä mä toivotan voimia jokaiselle, joka niin kuin valtakunnan politiikkaan lähtee. Että se on aika myös rumaa se peli tuolla ja se maalittaminen ja kaikki muu. Että sen lisäksi, että se työ on aika raskasta, niin kyllä se on melkoista pioneeripuuhaa lähteä muuttamaan. Se ei ole mahdotonta, mutta se on hidasta. No mä vielä tartun tähän. Sä siis teit itse tämmöisen jakson, linkataan se tähän sun YouTube-kanavalla, Mitä ajattelen politiikasta, missä kävit tätä myös läpi. Mutta sä kirjoitat tässä twiitissä tosin, että ihmiset uskoo vieläkin, että järjestelmää voi muuttaa sisältäpäin. Tässä sä tosin sanoit, että se ei ole mahdollista. Se olisi jo tapahtunut tuhansien vuosien saatossa, mikäli se olisi mahdollista. Muutoksen voi tehdä ainoastaan lakkauttamalla vanhan järjestelmän ja tekemällä uuden tilalle, niin näetkö sä tässä ton Juhon kritiikin, että hän oli sitä mieltä, että tämä saattaa jättää ihmisiä lähtemään kokonaan, niin kun, tai olla kokonaan äänestämättä, niin näetkö sä, että tämän voi tulkita tämän sun tweetin näin, ja sitten jos tässä tweetissä sanot, että tämän muutoksen voi ainoastaan tehdä lakkauttamalla vanhan järjestelmän, niin mitä sä oot mieltä siitä, että mikä se uusi järjestelmä tulisi olla? Isoja kysymyksiä. Mä nyt yritän olla niin kuin tunnin monologia pitämättä tässä, mutta jos ylipäätään lähtee katsomaan mun Twitteriä, niin siellä on vähän yhtä sun toista. Eli mun tapa myös harjoittaa twiittailua on ihan tarkoituksellisen provokatiivinen ja ärsyttävä. Ja se on mulle myös niin kuin osaltaan ihmiset, jotka tuntee mut, niin tietää, että mä en ole monestikaan vakavissani tai silleen niin kuin esitän mitään asiaa absoluuttisena, vaikka tuossa mä esitän. Koska toihan on tarkoituskin olla keskusteluherättäjä ton ulostulon ja se on tarkoituksellisen ärsyttävä, myönnän sen. Mutta se, että pystyykö systeemiä muuttamaan. Siis se, että millä tavalla se muutos sitten tehdään, niin kuin mä oon miettinyt tosi paljon niin kuin niitä erilaisia malleja, vaikka sitten Sveitsin mallia, joka on enemmän suora demokratia, jossa kuullaan kansaa todella usein, että niitä kansanäänestyksiä on se suurin piirtein 4 kertaa vuodessa ja se valta vaihtuu ja tavallaan niin kuin pienpuolueet ja kaikkien puolueiden niin kuin puheenjohtajat joutuu kantamaan sitä vastuuta, niin siinä on hyviä puolia. Toisaalta sitten se Sveitsi on semmoinen maailmantalousfoorumin koti, että kyllä sekin mulla niinku herättää ne omat kysymykset, että niinku, onko tämä nyt sitten niinku paras malli ja kykeneekö ihmiset sitten ylipäätään tuommoisiin monimutkaisiin asioihin ottamaan kantaa niinku kansanäänestyksellä. Nämä on kauhean niinku tämmöisiä filosofisia kysymyksiä. Et meillähän toimii tämä edustuksellinen demokratia silleen, että sun tarvii ajatella politiikkaa 4 vuoden välein. Että nyt mun pitäisi äänestää jotain tyyppiä, joka laitetaan sinne. Ja sitten poliitikkojen pitää niin kuin voittaa se kansan luottamus uudelleen puolelleen. Ne menee sinne vaalikoneisiin täyttelemään vastauksia. Monillehan se on silleen, että ihmiset täyttää jonkun Hesarin tai Ylen vaalikoneen, katsoo, että kuka sieltä tulee,
Ja tänä päivänä yllättävän usein äänestää myös sitä tyyppiä. Että okei, tämän mielipiteet on lähellä mun mielipiteitä ja nakataan se sinne sisälle. Ja sitten se on semmoinen Big Brother-talo, että ne muhii siellä 4 vuotta ja yrittää olla korruptoitumatta. Ja sitten katsotaan, että miten onnistuu. Ja lähdetäänkö jatkokaudelle sen jälkeen. Että paljonhan tässä on silleen, että ihmiset ei ajattele sitä politiikkaa. Mun mielestä ihmisten pitäisi olla niin kuin poliittisesti aktiivisempia kaiken aikaa. Ja mun mielestä myös se, että kun sinne taloon on joku tyyppi laitettu, niin jos ei se palvele meitä, jos ei se tavallaan harjoitakaan sitä politiikkaa, mitä mä oon äänestäjänä, hänet valtuuttanut sinne niin kuin harjoittamaan, niin mun mielestä mulla pitäisi olla myös niin kuin oikeus sanoa, että hei, tuu pois sieltä jäältä, että jäähylle sieltä, että toinen kaveri tilalle. Mutta näähän on sellaisia, että miten tällainen toteutetaan, niin tätä mä tarkoitan, että se pitäisi niin kuin uudistaa se koko poliittinen systeemi. Ei mulla ole siihen mitään niin kuin viisasten kiveä, että miten se niin kuin tehtäisiin kertaheitolla, enkä mä usko, että kertaheitolla sitä voidaan tehdäkään. Mutta siellä on monia asioita, mitä siellä pitäisi pystyä niin kuin muuttamaan. Ja tavallaan nimenomaan hakkaamaan se vanha systeemi maan tasalle, että siihen voidaan rakentaa niin kuin toimivampia malleja siihen tilalle. Mutta mä luulen nimenomaan, että se ei tule minkään semmoisen vallankumouksen kautta, vaan se tulee sitä kautta, että sitä lähdetään niin kuin muuttamaan pikkuhiljaa ja muuttamaan käytäntöjä pikkuhiljaa parempaan suuntaan. Ja mä luulen, että Juho on ihan täysin samaa mieltä tästä asiasta. Joo, juuri näin. Pikkuhiljaa ja sieltä sisältä käsin on just tärkeää, että tätä just kun lähtee pohtimaan, että kun me tiedetään, että niinku tämä edustuksellinen demokratia, niin tässä on ne omat puutteensa. Ja sitten, että täällä voisi olla niitä parempia malleja. Mutta sitten, että mikä on se silta, millä tämmöinen parempi malli tänne tuodaan, niin se on vaan sen politiikan kautta, mitä mä niinku itse pystyn hahmottamaan. Että totta kai se pitää tulla sieltä kansasta käsin tai politiikasta käsin, ja sillä pitää olla se kansan tuki sille muutokselle. Mutta ei me voida tänne niinku integroida uutta poliittista järjestelmää tämän nykyisen ohi, tai ei se ainakaan kovin helppoa ole. Mutta sitten niinku mitä itsekin ollaan tuosta kristallipuolesta tuotu esiin, niin meillä on tämmöinen idea kuin edustuksellinen kansanäänestys. Eli siinä otettaisiin sitten parhaat palat sekä tästä edustuksellisesta demokratiasta että suorasta kansanäänestyksestä. Ja taisi niin kuin valmiina otettavaksi heti käyttöön tämmöiseksi suuntaan antavaksi, neuvoa antavaksi työkaluksi siinä vaiheessa vaan, kun tämä niin kuin tekninen toteutus tehdään ja siihen löytyy sitten se rahoitus. Ja sitten kun pääsisi tuonne politiikkaan järjestelmään sisään, niin sille saisikin tosi kivasti jo näkyvyyttäkin sitten saman tien. Ja koen kanssa, että se tämmöisellä järjestelmällä, kun sen toisi kansan eteen, niin sieltä se kansan viisaus pääsee tosi upeasti esiin. Mä vittin hirveän pitkä paljon tätä kyseistä järjestelmää kuvailla tässä näin. Se voi löytää sieltä meidän kotisivuilta. Mä voin jatkaa tuohon, niin koska mä oon miettinyt tosi paljon siis sillä tavalla, että vaikka mä teen tosiaan noita provokatiivisia ulostuloja, niin mä en niin väitä missään kohtaa, että mulla olisi semmoista absoluuttista vastausta olemassa asioihin, vaan se on myös niin mulla tapa herättää keskustelua ja olen puhunutkin siitä, että myöskin niin kuin, ehkä se, kun tulee näyttelijänä myös komiikan puolelta, niin tavallaan, että jos sä lähdet niin kuin ärsyttämään yhtä ihmisryhmää, niin sun pitää ärsyttää tavallaan sitä seuraavaakin, koska muuten sä oot kiusaaja. Niin tavallaan tässä vähän niin kuin tuli myös silleen, niin kuin, että mun mielestä me saatiin niin kuin hyvä keskustelu tässä niin kuin, tähän myös niin kuin vaalien alle tästä, koska niin kuin, mä oon miettinyt tosi paljon tuota kansanäänestyskäytäntöä myös. Mä voin jatkaa tähän pointtiin. Sitten kun mietitään tavallaan, että kansalta voidaan kysyä neuvoa, mutta tavallaan, jos vaikka ajatellaan tässä korona-aikana, että me oltaisiin kysytty kansalta, että pitäisikö olla vaikka maskipakko, tai pitäisikö olla vaikka pakkorokotukset tässä maassa, niin ne voisi olla aika huimia ne äänestystulokset. Niin tätä mä oon myös niin kuin pohtinut tavallaan, että tavallaan siinä edustuksellisessa demokratiassa on ne puolensa, eli tavallaan siellä niin kuin pienemmässä ryhmässä mietitään, että jos me ruvetaan kysymään koko kansan mielipidettä tosi isoihin monimutkaisiin asioihin, niin siitä voi tulla aika hurja torikokous myös sitten samalla. Tavallaan, niin kuin, ja tämä on tosi filosofinen kysymys, mutta et onko ihmisillä tavallaan tarpeeksi ymmärrystä asioista, että niiltä voidaan kysyä niin kuin tosi suuriin
niin kuin kokonaisuuksiin mielipidettä. En tiedä. Joo. No nyt kyllä mä tuossa vähän kerronut lisää tästä edustuksellisesta kansanäänestyksestä. Siellä just olisi vaikka niin kuin äänestettävä asia, niin kuin tämä 48A. Niin sitten niin kuin jokaisella niin kuin kansalaisella on se ääni käytettävissä. Että hän saa äänestää siitä puolesta tai vastaan. Mutta jos ei osaakaan vastata tämmöiseen kysymykseen, tietää, että joku toinen henkilö on parempi terveydenhuoltoasioissa, niin se oman äänensä saa, niinku, sillä saa valtuuttaa jonkun toisen henkilön käyttämään ääntä. Ja tällä tavalla pystyisi niinku portaittain tekemään, ja sitten jos on joku suuri henkilö, tai semmoinen henkilö, jolla on tosi paljon viisautta vaikka taloudesta, niin sitten olisi tosi kiva sitten valtuuttaa se oma ääni kaikista talousasioista tämän henkilön päätettäväksi. Ja siinä sitten niin tämmöiset viisaat ihmiset, niin niillä yhtäkkiä saattaakin olla 1 000 tai 10 000 valtuutusta johonkin tiettyyn osa-alueeseen. Ja heidän mielipiteet lähtee nousemaan tosi upeasti siellä esiin sitten. Ja sitten vastavuoroisesti, että jos he tekee huonoja päätöksiä, huonoja ideoita, niin sitten valtuutuksetkin lähtee sieltä aika nopeasti pois. Niin tämä on semmoinen malli, mikä voitaisiin ottaa heti tuohon rinnalle. Ja tämä voisi olla vaikka sen kerkeisi olla sen 3 vuotta käytössä ennen seuraavia eduskuntavaaleja. Niin todennäköisesti se olisi tuottanut sen verran paljon jo niitä viisaita ihmisiä nostanut esiin tästä meidän maastamme, että näillä ihmisillä olisi aika hyvät mahdollisuudet päästä sitten kansan edustajiksi. Mutta Juho, voiko tässä käydä niin, että joku taho onkin ajatteleekin tämän silleen, että hetkinen, me voitaisikin itse asiassa antaa jollekin vähän rahaa, että mitäpä jos annat tälle henkilölle sun äänes, ja jos on vähän köyhempi, niin vähän enemmän rahaa, että annat sun äänes jollekin toiselle, niin onko tuossa tuommoinen korruptiomahdollisuus? No siinä aika paljon pitäisi olla rahaa, että pystyy sitten niin kuin vaikka 1 000 ihmistä ostaa puolellensa. Et en usko, että toi on niin, niin helposti. Et kyllä sieltä lähtisi se, niin kuin se pyyteetön auttamisen halu nousemaan siellä sitten paljon, paljon paremmin esiin. Ja justiinsa, kun tämä järjestelmä olisi semmoinen, että sinne saa sitten perustella sitä mielipidettään, vaikka noista pakkorokotuksista, tai ja, että onko sitten puolesta ja vastaan, niin sieltä lähtisi nousemaan ne parhaat argumentit esiin. Ja kun tämän saisi tuotua tämän järjestelmän kunnolla kansalle, niin kansakin siinä voisi viisastua aika paljon, kun ne pääsee saman tien lukemaan sitten ne molempien osapuolten näkemykset. Että se on pelkästään se valtamedia, mikä syöttää tuolla sitä informaatiota. Ja just kun tämä pääsee tekemään sieltä, niin kun pääsisi tekemään sieltä Arkadianmäeltä käsin, niin siinä olisi aika paljon enemmän sitä mandaattia ja näkyvyyttä tuoda esiin tämmöisiä järjestelmiä. Ja tässä mä koen muutenkin, mikä niin kun tosi tärkeää, että jos sinne pääsee se yksi tai useampi kansanedustaja, niin sieltä käsin kun puhuu, niin pystyy tavoittaa paljon niin kun semmoista ihmismassaa, mitä me ei muuten tavoiteta. Joo, tuli tämmöinen ajatus mieleen myös, ja mä ajattelin Antilta kysyä, että Sakari Peltola teki ihan vasta YouTube, tämmöisen lyhyen YouTube-videon otsikolla Hyvä äänestys, kriittinen, sinua on saatettu petkuttaa. Eli Sakari sinne kertoo siinä videolla, että mitä jos se onkin niin, että se olisi joku valtaa pitävien juoni tai elitin juoni, että sut olisi saatu Antti ajattelemaan esimerkiksi silleen kriittisesti niin pitkälle, että sä ajattelisit, sut olisi saatu uskomaan, että ei tähän kannata lähteä edes ollenkaan mukaan. Mä tiedän, että tämä on nyt huumorilla lähden liikkeelle, mutta kun Sakari uskoo vakaasti, että mä olen neomarksistisen propagandan uhri, niin kyse ei ole suinkaan tästä, koska mä en sano missään nimessä, että älä äänestä. Mä itse asiassa rohkaisen ihmisiä äänestämään. Ainoa on se, että mä oon niin kuin kriittinen siihen, että saadaanko sillä mitään muutosta aikaiseksi. Ja totta kai passivoiminen on ihan tosi keskeinen vaikuttamismuoto, koska kun se on demoralisaatiota, kun ihmiset menettää tavallaan uskon tulevaan, menettää uskon muutokseen, niin se passivoi. Ja se tekee meistä semmoista niin kuin modernia orjakansaa, jossa se toivottomuus ottaa meistä vallan. Mä näen, että se on erittäinkin toimiva keino niin kuin passivoida ihmiset poliittisesti, mutta tämä Sakarin teoria kopsahtaa siinä kohtaa, koska sitten jos se menee liian pitkälle, eli ihmiset ei enää äänestä, niin sitten äänestystulos ei ole validi. Eli jos tavallaan ihmiset passivoituu liikaa ja se putoaa vaikka sinne alle 50% se äänestysprosentti, niin kuin se kävi nyt aluevaaleissa, niin se on vähän niin kuin siinä ja tässä, että onko nämä enää niin kuin lainvoimaiset, eli sieltä pitää passivoida tietty osa,
ihmisiä, mutta ei voi passivoida kaikkia. Eli tavallaan, jos nyt ihan salaliittoteoriana lähdettäisiin, niin sinne pitää saada ne SDP-mummot ja sitten ne kokoomuksen korkeasti koulutetut äänestämään joka tapauksessa. Ja sitten kriittiset ihmiset pitää saada niin kuin passivoitua ja ajattelemaan, että niin tuota, äänestämisellä ei voi vaikuttaa. Ja tosissaan, niin kuin tämän mä haluan korjata, että mä en ole äänestyskriittinen. Mä en sano missään nimessä, että älä äänestä, mutta mä olen niin kuin järjestelmäkriittinen, eli esimerkiksi itse aion antaa ääneni vaaleissa, mutta tiedän ja en ole todellakaan ainoa, joka pohtii, että vaikuttaako tämä mitään, pääseekö tämä mun ehdokas läpi. Ja jos ei se pääse läpi, niin sitten, että onko tällä mitään vaikutusta tällä mun äänestämisellä, vai onko tämä vaan symbolinen ele, jonka mä teen? No mitä sä oot, Juho, mieltä? Onko se vaan symbolinen ele, mikä Antti tekisi, jos hän antaa äänensä, ja olisiko se vaan NS-ääni tälle systeemille ja kannatusääni tälle koko systeemille, joka kenties, mä oon kuullut tämmöisen ajatuksen, että olisi vaan parempi olla antamatta, koska olisi parempi olla joidenkin mielestä kenties antamatta yhtään energiaa tälle systeemille. Joo, no kyllä mä nyt niin kuin itsekin tästä Antin kommentista löysin semmoisen pienen akilleen kantapään, että Suomessahan ei ole mitään tämmöistä minimiäänestysprosenttia. Ja kun me huomioidaan se, että niin kuin suuri osa ihmisistä hän kulkee vielä silleen pitkälti tuossa niin kuin massamediahypnoosissa, ja eduskuntavaalit on kumminkin paljon suuremmat vaikutukseltaan kuin noi sote-vaalit, mistä niin kuin tosi paljon kritisoitiin, että mikä ei herättänyt kenenkään mielenkiintoa, niin voidaan todeta, että noi suurten puolueiden äänestäjät mitä todennäköisimmin tulevat äänestämään. Ja vaikka se tapahtuisikin silleen, että se ei ole enää 70%, vaikka se tippuisikin vaikka 35% se äänestysprosentti, niin siltikin se olisi täysin validi tulos, kun justiinsa kun meidän lainsäädännössä ei ole sitä minimiä. Ja todennäköisesti, jos se olisi se, niin sitten vain kohautettaisiin olkia silleen, että oho, no niin, tässä nyt sai nämä puolueet sen 25% kannatusta, ja ei sitä kauheasti korostettaisi sitten sitä, että äänestysprosentti onkin tippunut. Ja tälle se vaan menee. Ja kyllä mä niin kuin koen kanssa, että se on niin kuin tosi hyvä juoni, toi ihmisten passivoiminen. Ja nyt voidaan myös niinku todeta silleen, tätä, kun itse edustan tätä niinku henkistä puolta täällä politiikassa, niin että kun tuosta koronastakin, tuolta valtamediastakin tuli jonkun verran sitä tietoa ja silleen niinku ihan totuudenmukaista tietoa. Mutta sitten me niinku kaikki sitä omaa vapaata tahtoaan käyttäen sai tehdä sitten sen valinnan, että ottaako sen piikin, että luottaako siihen totuuteen, mikä on niinku tuonut siellä pienellä präntättynä, missä on se järki ja logiikka mukana, vai sitten uskoako sen 1000 kertaa toistetun valheen. Mutta kumminkin se on sen vapaan tahdon kautta. Niin tässä on kanssa, mä koen sama tässä politiikassa, että tämä on kansaa koskevia asioita, ja että meille niinku tavallaan näytetään se, niinku, että politiikan kautta sinänsä voi vaikuttaa, mutta sitten tuodaan myös sitä, että ei pysty millään vaikuttamaan. Ja tässä on tosi paljon semmoista, että todetaan, että ei pysty vaikuttaa, en halua vaikuttaa, niin se on sen oman voiman ja vallan pois antamista myöskin. Ja nyt tässä aluevaaleissakin nähtiin silleen, että kumminkin se VKK oli siinä vaiheessa kovassa nosteessa, että oli jo semmoinen pieni kansannousu käynnistymässä siinä, niin sieltä meni se 10 edustajaa läpi. Eli ja mitkä nytten tuolla niin kuin tekee niin kuin tosi upeata duunia, että on saanut silleen tuotua sitä järjen ääntä jo sinne sote-valtuustoihin. Niin koen, että tämä kaikki on sama toteutettavissa tuossa nytten eduskunnan kautta. Mutta prosessi on hidas. Mutta sitten samaan aikaan todettava, kun tämä totuus tämä vaan vyöryy nytten läpi. Et vaikka noi rokotehaitatkin, niin siellä noi BBC:n talot Jenkeissä, ne julkisivut vuorataan postit lapuilla näistä koronarokotuksien haittavaikutuksista. Näitä kärsineiden ihmisten kuvia laitetaan sinne kanssa ja Hollannissa sama juttu. Et siis tämä niinku totuus vaan se puskee läpi joka tapauksessa. Et vaikka sinne menee nyt se 1-2 edustajaa läpi, niin ei ole mitenkään poissuljettu, että tässä järjestettäisiin uusinta vaalitkin jo vuoden parin kuluttua. Ja mä itse koen kanssa, että toi eliitti tietää sen, ja sen takia ne nyt yrittää tuoda tätä seuraavaa niin kuin hätätilaa, eli tämmöistä 3. maailmansotaa jopa. Että sehän nyt kääntyi taas niin kuin suunnilleen yhdessä yössä se pelkopropaganda koronasta tähän Ukrainaan.
Ja kaikki tosi suunniteltua. Ja... Joo, mä voin ottaa tuohon jatkokommentit, kun syntyi tuossa. Mä ehkä argumentoin vähän huonosti itse. Ei tosiaan ole mitään alarajaa olemassa, mutta tarkoitan sitä lähinnä, että jos se äänestysprosentti putoaa vaikka sinne alle 40-35, niin se on jo niin matala, että se väkisinkin herättää sen keskustelun, että onko tämä enää niin kuin lainvoimainen, että voidaanko tätä enää niin kuin katsoa niin kuin kansan mielipiteen ilmaisuksi. Ja jos me niin kuin ajatellaan, mennään ihan tämmöiseen filosofiseen puoleen, että jos me halutaan muuttaa tämä, niin meillä on kaksi vaihtoehtoa. Meillä on se eka vaihtoehto on se, että jos ajatellaan, että se siellä eduskuntavaaleissa on niin kuin 70% hujakoilla se äänestysprosentti, niin mikä se oli nyt viimeksi, oliko se 72,2 viime eduskuntavaaleissa, niin meidän pitäisi saada aktivoitua se 30% äänestämään jollakin tavalla. Ja esimerkiksi jos se menisi sinne pienpuolueelle, niin sehän olisi ihan tosi merkittävä osuus. Mun mielestä se on utopistinen ajatus. Koska ne ihmiset varmaankin on poliittisesti niin kuin epäaktiivisia iso osa, mutta siellä on myös semmoinen joukkio, joka ei ole aiemmin löytänyt poliittista kotia, niin mä luulen, että sieltä saattaakin tulla pienpuolueille uusia ääniä. Ja tämä on se tapa, miten sen muutoksen pystyisi tekemään. Sitten se toinen vaihtoehto on tuommoinen niin kuin vallankumous, just do it, eli niin kuin, että kukaan ei mene äänestämään, ja sitten tämä systeemi niin kuin ajautuu seinään, mutta sekin on mun mielestä niin kuin utopistinen, että no mihin me sitten mentäisiin, ajatellaan, että äänestysprosentti on nolla, niin silti meidän pitäisi kasata niin kuin joku systeemi siihen. Ja tavallaan tämähän on tämmöistä niin kuin filosofista pohdintaa, mitä mäkin niin kuin harjoitan tässä, että niin kuin mä sanoin, että niin kuin mä tiedän kaikki ongelmat, jotka liittyy jokaiseen ratkaisumalliin. Ja sitten ehkä se, jos pitäisi nyt, että otetaan vähän debaattia, niin toi, että miten paljon myös toi niin kun, päätäntävalta on mennyt Suomen ulkopuolelle? Miten paljon meillä tulee EU-tasolta sitä päätöksentekoa? Tuossa korona-aikanahan me huomattiin se, ja mistä mä itsekin kansalaisaktivistina melkein väänsin vitsiä, että me seurattiin Ranskaa niin kun 6-8 viikkoa perässä. Että jokainen päätös, mikä tehtiin Ranskassa, niin tuli meille Suomeen. Ja kyllähän tästä esimerkiksi... niin kun, ekonomisti Tuomas Malinen kysyi, että ohjataanko pääministeriämme ulkomailta ja mistä tämä tulee tämä päätöksenteko, että miten meillä on niin kuin, tällaiset yhteiseurooppalaiset toimintamallit, niin sitten jos me ajatellaan, että siellä on tämmöinen tuolla taustalla, että tämä maailmaa niin kuin, viedään semmoiseen niin kuin, yhtenäisempään suuntaan ja että me ollaan kulkemassa pikkuhiljaa kohti semmoista niin kuin, teknodystopiaa, jossa meillä on se digitaalinen henkilöllisyys ja digitaalinen rokotetodistus, ja me ollaan niin kuin tämmöisen EU-kansalaisia enemmän kuin Suomen kansalaisia, ja että mikä se on se maakohtainen päätöksenteko ylipäätään, että tuleeko se olemaan semmoinen nimenomaan neuvoa antava se niin kuin paikallinen demokratia, sitten kuitenkin se viime kädessä ne päätökset tehdään siellä EU-tasolla, ja niin kuin Juho sanoi, että kyllähän tässä niin kuin oikeasti niin kuin vinkkeet on siihen suuntaan, että meillä on tulossa niin kuin ihan ennennäkemätön kriisi Eurooppaan. Et koko ajanhan tuossa niin kuin on se vaara, että tuo sotatilanne eskaloituu, pitkittyy. Vähintäänkin me tullaan niin kuin päätyy sellaiseen niin kuin johonkin kylmän sodan tyyliseen, että tuossa on sellainen rautaesirippu, joka vaikuttaa tosi paljon niin kuin maailman energiapolitiikkaan, ruokahuoltoon, ihan kaikkeen. Niin tämä on niin kuin tätä on mielenkiintoista niin kuin seurata, että mihin tämä menee, ja monestihan sieltä totaalisesta kaaoksesta on helppoa luoda järjestys niin sanotusti, että sitten meille tulee se täysin, miten se nyt sanoisi, semmoinen niin kuin tavallaan totalitaristinen järjestelmä tai jonkinlainen kommunistinen utopia, jossa kukaan ei omista mitään, mutta kaikilla on tosi turvallista ja kivaa, ja me voidaan vuokrata ne meidän autot ja asunnot ja elää sillä kansalaispalkalla ja ilmaista itseämme niin kauan, kun ne meidän mielipiteet eivät loukkaa totuuskomissiota. Ja jos loukkaa, niin sitten Antin ikävästä twiitistä lähtee 5 kansalaispistettä pois. No mä voisin Juholta kysyä tuohon sama hengenveto, mitä Antti sanoit, että kun mä kuuntelin sen sun jakson, niin siitä sain myös sen ajatuksen, että sanoit tuosta, mitä ajattelen politiikasta, YouTube siis video, minkä teit, niin siinä sä kerroit sitä, että, tai pohdit vähän niin kuin ääneen, että kannattaisiko lähteä esimerkiksi ehdokkaaksi vai kanavoida se
energia niin sanotusti tai aika ja resurssit johonkin muuhun, minkä kokee kenties enemmän omaksi tämmöiseksi missioksi niin sanotusti. Niin mitä sä oot, Juho, mieltä tosta, tosta tavallaan, että voiko olla, että kaikkien ei kannata siinä mielessä lähteä politiikkaan, että niillä on joku eri tai suurempi tai lähempänä omaa sydäntä oleva tehtävä maailmassa, ja että vähän niin kuin mitä mä kuuntelen tuosta, mitä Antti nyt sanoi, vähän niin kuin kritiikkinä, että jos tämä on menossa semmoisen suuntaan tämä maailma, että kohta ei välttämättä ole mitään tehtävissä, niin käyttääkö siinä vaan turhaan aikaa ja resursseja lähtemällä ehdokkaaksi politiikkaa? Kyllä mä oon sitä mieltä, että jokaisen pitää seurata sitä omaa kutsuansa, kutsumustaan, ja koittaa mahdollisimman hyvin löytää se oma polkunsa. Ja ei tässä kukaan voi täyttää muita saappaita kuin ne omansa vaan. Ja meidän on vaan hyväksyttävä se, että me tehdään töitä niin kuin kaikki näillä omilla alueillamme. Ja se, niin kuin mikä tässä on tosi niin kuin lapasesta lähtenyt justiinsa, on, että meidänkin porukoissa, että jos on se oma juttu, niin sitten hirveästi niin kuin kritisoidaan niitä muita sitten siitä, että kun ne toimivat eri tavalla kuin itse. Että olisi niin kuin tosi tärkeää, että me pystytään tukemaan toinen toisiamme tässä, että okei, sulla on tommonen pesti, niin älyttömän hienoa. Ja se pesti voi sinänsä olla niin kuin isossa mittakaavassa mukamas jotenkin tosi merkityksetön, mutta sinänsä niin kuin äärettömän tärkeä myös. Et kun otetaan nyt vaikka niin kuin perheen hoitaminen, niin ihan äärettömän tärkeää, mutta näkyy vaan paikallisesti siinä sitten. Ja noista, niin kuin, että justiinsa noi dystopiakuvat, mitä toi Antti tuossa kertoi, niin nehän on niin kuin täysin mahdollisia. Sitä kohtihan meitä yritetään viedä. Ja nyt mä just sanoin, että nyt onkin se korkea aika niin kuin meidän kansalaisina herätä ja niin kuin alkaa ottamaan sitä vastuuta. Ja siihen vastuuseen, niin siitä niin kuin valitettavasti kuuluu myös se valta sitten, että nyt hirveästi sitä kanssa kritisoidaan, että ei saisi ottaa minkäänlaista valtaa ylitse muiden. Mutta sitten me huomataan se, että okei, täällä nyt otetaan, että kuka täällä ottaa sitä valtaa ylitse muiden, niin se on se globaali eliitti. Että pitäisiköhän meidän kansan nyt ottaa se valta takaisin itsellemme ja päästä sinne ne todelliset kansan edustajat ääneen tuonne tekemään niitä päätöksiä. Ja tuohon noin sinne aiemmin oli kanssa tuosta energiasta, että pitäisikö tälle niin kuin järjestelmälle antaa mitään energiaa. Tätä monesti näkee myös henkisestä tasosta pohdittuna, sille, että kun kaikki on sillä henkisellä pohjalla, niin että ei saa antaa tälle millekään pahalle järjestelmälle niin kuin yhtään energiaa, että katsotaan ihan toiseen suuntaan. Niin. Tämä on myös mielenkiintoista sitten miettiä, että kun me tiedetään, millainen tämä raha- ja talousjärjestelmä on, niin tämä on aika pyramidihuijaus, niin minkä verran sitten on niitä ihmisiä, jotka toteavat, että en käytä rahaa muuten ollenkaan, koska se on niin paha väline. Et tässäkin voidaan todeta silleen, että sekä raha että politiikka niin ei ole kumpaakaan silleen niin kuin oletusarvoisesti negatiivista tai positiivista, vaan se on ihan se, että miten me sitä käytetään. No mä heitän tämmöisenä bonuskysymyksellä molemmille, että olen kuullut myös tämmöisen teorian joltain, en muista missä, olisiko haluaa Los Angelesissa jotkut kaavaili, että jos he perustaisikin joidenkin, oliko se nyt brittien kuninkaallisten joidenkin dokumenttien perusteella, oman uuden valtion jonnekin saarelle, jonnekin ties minne, ja teki sinne uuden aloituksen. Niin mitä mieltä te olettekin tämmöisestä ideasta, että ihan tämmöisenä bonuksena tähän, että olisiko se mahdollista, realistista, ja mitä sinusta tuommoista ideasta mieltä? Ottaako Antti kumpi vai? Aloittaa? Mä voin lähteä tuosta. Kyllähän toi sinänsä kuulostaa tosi makeelta idealta, mutta sitten taas ne realiteetit sitten, että vallataanko sieltä ekaksi pieni kylä ja sitten kunta ja kaupunki ja lähdetään sitten niin kuin pala kerrallaan, mutta jossakin vaiheessa se vanha maailma tulee sieltä kumminkin vastaan ja itse mä näen, että kun tässä kumminkin ykseyttä ollaan, että, niin kuin, että kumminkin siihen niin kuin sitä kohti on kuljettava, eikä niinkään niin kuin eristää itseään muista. Mutta sitten onhan tossakin mahdollisuudet, en mä sitä kiellä silleen, että eikö toikin voisi tukea tavallaan sitä suurta muutosta, että joku paikka siellä
itsenäistyy ja näyttää mallia, että miten niin kuin hommat hoidetaan. Haluatko Antti kommentoida? Joo, siis totta kai niin kuin itse aina rakastan kaikkia utopistisia ideoita ja tosi kauniitahan ne on. Mä pidän sitä hieman niin kuin epärealistisena silleen, että se nyt olisi vähän semmoinen, että joku pieni porukka larppaa heimoa silleen niin kuin, tavallaan tämän, niin kuin, että täällä olisi tämä sama niin kuin poliittinen systeemi rullaa menemään, mutta meillä on jossain Kuusamon korvessa semmoinen omavaraisyhteisö. Tavallaan se on tosi kaunis, mutta niin se, että pystyykö oikeasti niin kuin irrottautumaan tästä niin kuin systeemistä ihan täysin, tai niin kuin julistamaan jonkun autonomisen alueen ja ottamaan vaikka jonkun oman rahan käyttöön ja muuta, niin en tiedä. Mä en tiedä, onko se oikeasti. Mä en ole niin perehtynyt tuohon asiaan, että millä tavalla tämmöinen rinnakkaisyhteiskunta on niin kuin realistista perustaa. Mutta kylläkin mä näen niin kuin tosi paljon tällaista, että mä luulen, jos nyt ajatellaan, että tämmöinen oikeasti tämmöinen jollakin tavalla tämmöinen dystopinen visio niin kuin toteutus syystä tai toisesta, että me mentäisiin tuollaiseen tavallaan siihen, mitä vaikka niin kuin maailmantalousfoorumi ajaa ihan, siis sehän ei ole mikään salaliittoteoria, vaan tämä, niin kuin tämä digitaalinen kansalaisuus, digitaalinen lompakko, ja sitten jos joku ihminen tai jotkut ihmiset haluaa jättäytyä sen ulkopuolelle, niin siinähän syntyy tämmöinen niin kuin eräänlainen puolivälimalli, että niin kuin pyritään olemaan mahdollisimman omavaraisia vaikka energian ja ravinnon suhteen ja muutoin, mutta mä en usko, että täysin siitä ympäröivästä yhteiskunnasta pystyy niin kuin itseään irrottamaan, että sitten kuitenkin siellä tarvii ehkä kerran kuussa käydä siellä älykaupungissa niin kuin hakemassa jotain joidenkin tyyppien, mutta se, että miten pitkälti pystyisi niin kuin elämään semmoisessa omassa yhteisössä, niin varmaan aika pitkälle. Kaikenlaistahan tässä on päässään joutunut pyörittelemään viime vuosina, kun on käynyt läpi, että mihin tämä niin kuin voi mennä. Et tietenkin mä itse olen silleen vähän niin kuin strategin luonteelta, niin että mä pyrin katsoa niin kuin eri vaihtoehtoja ja hahmottamaan, että mikä niin kuin on järkevää ja mikä on niin kuin oikeasti sellainen niin kuin toimiva malli. Tällä hetkellä mä näen, että kyllä meidän pitäisi niin kuin jotain yrittää tehdä tälle maailman suunnalle, mitä tässä tällä hetkellä on meneillään. Ja, ehkä se niin kuin, mistä mulla lähti myös se kritiikki, niin se tulee sitä kautta, että mun mielestä ihmiset on tänä päivänä monesti hyvin passiivisia. Eli meillä on vähän semmoinen ajatus, että joku muu hoitaa mun puolesta tämän asian, että mä nyt äänestän tuon Juhon sinne Arkadianmäelle, ja se sitten hoitaa sen homman, ja mun ei tavallaan tarvitse tehdä yhtään mitään. Niin tämä on se, niin kuin se tavallaan tämä yksilön vastuu ja yksilön vastuun kantaminen, niin sitä mä tässä oikeastaan niin kuin omissa ulostuloissani myös niin kuin haluan perään kuuluttaa, että myös jos ajatellaan, että siellä Arkadianmäellä olisi vaikka 1-2 ihmistä, niin jos siinä on niin kuin vankka kansan tuki siinä taustalla, niin silloin niiden on paljon helpompi tehdä sitä työtään siellä, mutta se on vain yksi työkalu muiden joukossa, että niin kun vaikka ajatellaan tota kaikkein äärimmäisintä korona-aikaa, mikä tuossa oli meneillään, niin mulle se oli esimerkiksi henkilökohtaisesti ihan täysin niin kuin no-brainer, kun ihmiset kysyivät, että mitä tässä voi tehdä, että miten tämä saadaan loppumaan. Ja mun viesti oli koko ajan, että älä suostu mihinkään sellaiseen, mikä tuntuu susta väärältä. Jos jokainen yksilö tekisi tällaisen valinnan, niin kun, kyllähän silloin käytiin keskustelua vaikka niin kuin yleislakosta. Että kaikki ihan hyvin rauhanomaisesti, niin kuin suomeksi sanottuna, lyö perseen penkkiin ja lakkaa suostumasta siihen sirkukseen, mikä on meneillään, niin sehän loppuu muutamassa tunnissa. Mutta se vaatii ihmisiltä ihan valtavaa rohkeutta. Ja tänä päivänä siinä mielessä Sakari on tässä tavallaan tässä demoralisaatiossa ja tässä passivoimisessa niin kuin tyystin oikeassa, että ihmisillä on niin paljon menetettävää tässä modernissa orjuudessa, että kun meillä on ne valtavat asuntolainat ja meillä on niin kuin tämä, tavallaan tämä oma pieni oravan pyörä, mitä me juostaan, niin sitten jotenkin siinä äkkiä niin kuin tulee kamala varovaiseksi. Eli ei halua tavallaan tehdä mitään sellaisia liikkuja, jotka vaarantaisi millään tavalla sitä arjen jatkuvuutta. Että mä haluan, että tämä jatkuu sillä tavalla, niin kuin tämä on mennyt tähänkin saakka.
niin se on mun mielestä myös semmoinen nerokas tapa hallita ihmisiä, vaikka toi velkaorjuus, että kun siellä on valtavat niin kuin asuntolainat ja kulutusluotot maksettavana, niin se on hyvä myös tukkimaan ihmisten suun. Ja sitten, jos sä laitat itsesi liikaa likoon, niin sitten se hinta voi olla se, että sä putoat tästä niin kuin systeemistä ulkopuolelle, ja sitten se hinta on aika kova. Esimerkiksi työelämässä, minkä sä saatat joutua maksamaan siitä. Joo, eikä noi asuntolainat ole ainut se passivoiva juttu, että on sellainen toisikin päin, että itsekin tässä nyt on 4 vuotta elänyt tukien varassa, ja onhan se silleen sinänsä helppoa elää semmoista niin kuin minimielämää. Että voi, no voisin valita silleen, etten tee yhtään mitään, että hengaile vaan tässä. Ja sitten kun se on tehty vielä silleen, että jos mä tästä lähden tienaamaan, niin tulee vaikka niin kuin hirveän määrä kaiken maailman selvityspyyntöjä ja tuet katkeilee ja sillä tekee vaan oman olonsa tosi vaikeaksi. Että tässä niin kuin passivoidaan tämä järjestelmä niin kuin tosi monella eri tasolla ihmisiä. Ja just mitä sanot, niin mikä on äärimmäisen tärkeää, että jokainen niin kuin alkaa aktivoimaan ja löytää sitä omaa juttuansa. Ja mikä, mistä se, niin kuin se hyvä olo kumpuaa siitä tekemisestä. Ja siinä mä kanssa koen, missä on tosi paljon, että miksi täällä niin paljon hyökkäillään toisia vastaan, on itse asiassa siitä, kun ei ole oikeasti löytynyt vielä sitä, mikä tekee niin kuin itsensä onnelliseksi. Ja mä koen, että se onnellisuus tulee tosi pitkälti sieltä, että saa toimia sen yhteisön hyväksi, kokee itsensä sen oman panoksensa tärkeäksi. Ja sitten noista rinnakkaisyhteiskunnista, niin just kun puhuttiin, niin tuli myös mieleen, että kun se rinnakkaisyhteisö lähti siitä sitten kasvamaan yhtäkään sen isommaksi, niin kyllähän sielläkin sitten tarvittaisi se oma pieni poliittinen järjestelmä sitten päätöksentekoon, että miten kaikki toimii. Että kun puhutaan siitä, että se politiikka on yksi iso paha mörkö, mitä ei saa katsoa ja kohdata, niin sitten huomataan, että ei vitsi, se politiikka kyllä tulee ikävä kyllä niin kuin väistämättä kuvioihin tavalla tai toisella jossakin vaiheessa. Ja sitten kun puhuit tästä dystopiasta ja kaikista näistä seurantajärjestelmistä, niin eihän nekaan tulossa niin kuin sormia napsauttamalla tänne. Me niin kuin katsotaan sitä kulta-aikaa ja nämä toiset katsoo sitä dystopia kautta tuolla sitä uutta maailmanjärjestystä. Mutta nyt on just tämä niinku makea siirtymä aika silleen ja hahmotella, että kumpaan suuntaan tässä niinku suuret massat haluavat mennä. Koska meillä on loppupeleissä se päätänä valta, mutta heillä tässä on käytettävissä mediakoneistot ja muutakin tuossa. Mutta loppupeleissä meillä on niinku ihan valtava ylivoima tässä käytettävissä, jos me vaan suostutaan ottaa se vastaan. Ja tämä on just se, että meillä on hirveästi sitä vallan pelkoa. Puhutaan hirveästi siitä, että ei saa olla valtaa, että valtaa ylitse muiden, mutta kun se on sitä pelkoa. Ja kun valtaa sisältyy, niin me tosi paljon sitä vastuuta. Ja että jos me lähdetään tästä nyt nousemaan astumaan niihin omiin saappaisiin ja me epäonnistutaan, niin sieltä tulee se aikamoinen pettymyksen tunne sitten, kun me ollaan otettu sitä valtaa ja otettu vastuuta, ja sitten se on mennyt pieleen. Tässä on tosi paljon pelkoja, mitkä meitä rajoittaa kanssa täällä näin, mitkä pitäisi niin kuin havainnoida ja huomata silleen, että ei helvetti. Että kyllä mä niin kuin 80-vuotiaana, kun mä mietin mun elämääni silleen, niin kuin, että tulikohan sitä elettyä niin rohkeasti kuin oikeasti olisi halunnut. Tähän väliin voisi olla hyvä sanoa kaikille katsojille ja kuuntelijoille, että laittakaa kommenttia. Ennen kuin Antti antaa omat kommentit, niin laittakaa peukko, jos olette tykännyt keskustelussa. Kommentoikaa te, mitä te olette mieltä siellä. Mistä ikinä katsotte ja kuuntelette tätä jaksoa, niin kommentoikaa, kannattaako teidän mielestä äänestää, oletteko te, kumpi tässä debatissa on voitolla, Juho vai Antti? Kertokaa kommenteissa, niin saadaan keskustelu tästäkin aiheesta. Antti, ole hyvä. Mun on vaikea voittaa tätä debattia, jos mä sanon, että äänestäkää. Mun pitäisi sanoa, että älkää äänestäkää. Mä voin vaikka. Joo, mutta siis tuo vallan käsite, sehän on niinku äärimmäisen mielenkiintoinen, ja sitten niinku, tämä, mistä mäkin puhun sillä videolla, niin että vallalla on vähän tapana korruptoida ihmisiä silloin, kun ihmiset suhtautuu egon kautta siihen valtaan. Eli kun siellä on tavallaan halu
olla pikkusen enemmän kuin joku toinen, saada pikkusen enemmän valtaa kuin joku toinen. Ja tämä on se, minkä mä oon tavallaan tuossa vanhassa poliittisessa järjestelmässä, myös kun mä oon seurannut sitä läheltä, niin nähnyt, että se on taktikointi ja se on pelaamista, ja se niin kuin semmoinen demoralisaatio, niin se ei tapahdu niin kuin hetkessä, vaan se sun moraali alkaa niin kuin löyhtymään ja löyhtymään ja löyhtymään. Ja niin kuin mä oon sanonut, että Suomessa semmoinen korruptio, niin sehän on vähän niin kuin maan tapa. Että meillä istuu poliitikot osakeyhtiöiden hallituksessa ja meillä istuu THL:n pääjohtajat Alkon hallintoneuvostossa ja siellä hallituksessa ja ottaa vastaan yrityslahjoja. Ja se on niin semmoista niin kuin hienovaraista se niin kuin moraalinen rappio, mikä siellä tapahtuu. Ja sitten monesti se vaan on, niin kuin se on monesti kaikissa saduissa ja tarinoissa, että kun sitä valtaa lähdetään havittelemaan, niin se ajaa ihmiset riitelemään keskenään. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että on mua harmittanut, tämä nyt ei koske Juhoa eikä niin kuin Juhon puoluetta, mutta on tuolla pienpuolueissakin aika niin kuin värikästä ollut tuo meininki, että tuntuu välillä, että ei niin kuin yhteistyöhön kyetä ei niin millään, eikä mahduta niin kuin saman katon alle. Eli siinä myös niin kuin mä näen, että jotenkin ego törmää siinä kohtaa. Ja sitten tavallaan se on mun mielestä se kaikkein harmillisin juttu ollut, että jos tavallaan oman porukan kesken ei kyetä yhteistyöhön, niin miten sitten tehtäisiin niin kuin noin isossa järjestelmässä muutos. Ja se mikä tavallaan, minkä mä näen, tuossa tuli vaan mieleen niin kuin semmoinen, että kun pohditaan, että mitä vaaroja tuossa voi olla, niin onko sekin vaara, että me nähdään, että jos sinne pääsee 2 ihmistä tai 3 ihmistä, että me ladataan ihan valtava toivo siihen, että nyt niin kuin nämä pystyy muuttamaan tätä systeemiä, kun toi systeemi toimii tietyllä tavalla. Ja mehän nyt, niin kuin tässä on 2 vaihtoehtoa, sinne tulee tämä kokoomus, perussuomalaiset hallitus, mitä kovasti ainakin media käsikirjoittaa tuossa, tai sitten ne aktivoituu ne mummot ja Sanna Marin saa 2. kauden. Se tavallaan, että jatkaako se pyörä niin kuin pyörimistään vaan kaiken aikaa, että pystyykö sitä muuttamaan tuota systeemiä, vai onko meillä jälleen kerran uusi samanlainen 4-vuotiskausi tulossa tuossa, että niin kuin mitä Juhokin sanoi tuosta neuvoa antavasta kansanäänestyksestä, niin se olisi tosi hieno konsepti, mutta et mitkä ne realiteetit on saada niin kuin tuolla nykyisessä systeemissä ihmiset ymmärtämään tämä tai ottamaan se vastaan. Niin tätä mä niin kuin pohdin tosi paljon. Myös tämä yksi kääntöpuoli, että onko tämänkin tarkoitus antaa meille niin kuin semmoinen valheellinen mielikuva toivosta, että tuota systeemiä voisi muuttaa, kun se systeemi on niin äärettömän jähmeä ja monella tapaa muuttumaton ja läpi korruptoitunut, jos mä nyt ihan suoraan tätä termiä käytän. Mä voin sanoa, että sä olit ainakin yhdessä asiassa täysin väärässä. Eli ei mekään olla puolueena niin kuin mitenkään täysin puhtaita pulmusia, että kyllä valitettavasti meilläkin niin kuin on päätynyt riveihin sit porukkaa, missä niin kuin on paistanut sitten niin kuin se liiallinen vallanhimo sieltä sitten. Et ollaan vähän liian sinisilmäisiä sitten oltuja. Mutta tämä pitää olla tosi rehellinen myös niin kuin koko aika itselleen ja sille omalle organisaatiolleen, että niin kuin että lähdetään just siitä niin kuin kilpailusta sinne ulospäin, niin kuin sinä, niin kuin, ettei vaan syyllistetä muita ja sinä oot sitä ja tätä ja tuota, vaan katsotaan sillä se oma pesäkuntoon ekana. Ja se, mikä se on tässä tosi tärkeää, ja tämä aika on tosi upeata, että tässä koko aika se, niin kuin se paska vaan nousee pintaan ja sitä ei pysty välttämään. Että se on nämä yhteiskuntarakenteet, kaikki järjestelmät, mitä täällä on, ja varsinkin niin kuin henkilökohtaisesti ihmisissä itsessään. Että tämä on sitä tosi, tosi upeaa puhdistumisen aikaa, ja mä kanssa niin kuin itse peräänkuulutan sitä totuutta, ja sitten Ahteen Jussi kanssa kysyi tuossa noin, että mitä mä määrittelen sen totuuden, ja onhan se tosi paljon sitä rehellisyyttä, ja nimenomaan rehellisyyttä itseään kohtaan. Ja totuus on sitten, niin kuin, että miten sen aina ihmiset itse niin kuin hahmottaa, mutta justiinsa tämä korruptio, mitä mainitsit, niin sehän on täällä niin kuin tosi maan tapa, ja tämä demoralisaatio, niin sehän lähtee jo sieltä ihan niin kuin lapsuudesta nykyään, kun vaikka itselläkin pieni lapsi, niin katsoo, mitä lasten ohjelmat on nykyään, niin nehän on sitä jatkuvaa tappelua, ja kun silloin itse kun oli muksu vielä, niin
oli semmoisia niin kuin opettavia ne tarinat, semmoisia niin kuin oikeasti silleen kerronnallisia. Nyt siellä ei ole mitään juonta, se on vain sitä räiskettä ja pauketta. Ja sitten kaikki tämä kilpailu, mihin niin kuin ihmisiä kannustetaan koko aika, se omaisuuden haalinta ja statuksen haalinta, niin tämä demoralisaatio on sinänsä tosi pitkällä, mutta sille en kumminkaan niin kuin sano, etteikö se olisi käännettävissä vielä niin kuin suhteellisen nopeasti niitä niin kuin oikeita arvoja kohti. Mä tartun tuohon, kun te molemmat sanoitte, että Suomessa korruptio on maan tapa, niin mitä te olette mieltä verrattuna Suomen poliittista järjestelmää, jos pitäisi verrata maailmaan ja vaikka sitä, että mitä te olette mieltä, missä maassa politiikassa korruptio ei olisi teidän mielestä maan tapa? Oliko se nyt Venezuela, missä oli tämä niinku makeolon presidentti, mikä sillä vanhalla autolla körttelee? Ja, mutta aika harvassahan noin niinku on noin maat, missä niinku ei olisi tämmöistä niinku korruptoitunutta poliittista eliittiä. Joo, siis mä oon tästä tosi paljon tehnyt myös ulostuloja, että kun se on niin jotenkin hauskaa, että meillä valtamedia kertoo, muistuttaa ainakin kerran vuoteen, että Suomessa meillä ei ole korruptiota olemassa. Ja se jotenkin, että kun sitä verrataan, esimerkiksi tätä tosiaan, että poliitikot istuu osakeyhtiöiden hallituksissa, ja mun mielestä, oliko nyt... Nyt saatan puhua läpi ja päähäni, mutta mun mielestä taisi olla Italiassa, että sitä ei ole edes sallittu. Eli edes tämmöinen kaupungin omistama osakeyhtiö niin ei ole ok istua niin kuin poliittisen ihmisen siellä niin kuin hallituksessa mukana. Niin Suomessa tämä on niin kuin semmoinen tietyllä tavalla niin kuin maan tapa. Ja se on myös silleen, että se on ihan normaalia meille. Että ajatellaan jotain Ylen hallintoneuvostoa, niin sehän oli demareiden hallussa niin kuin vuosikymmeniä. Ja se tavallaan oli, ja se oli ihan läpinäkyvä juttu, että totta kai, että Yleisradio on sosiaalidemokraattinen media monella tapaa. Että niin, on täällä, niin kuin, täällä on poliittisia virkanimityksiä tosi paljon, ja se vaikuttaa tähän. Että niin kuin, en mä tiedä sitten, että onko mikään... muu maa sen puhtoisempi, mutta Suomessa se on tosissaan, se on jotenkin silleen niin, kukaan ei ihmettele sitä täällä millään tavalla tai kyseenalaista, että onko tämä niin kuin ok tämmöinen järjestely. Ja totta kai itse tosiaan niin kuin sanoin, että olin ihan järkevä ihmisen maineessa tuossa ennen vuotta 2021, niin olen paljon niin kuin miettinyt myös tuommoista kulttuurialan rahoitusta ja niin kuin esimerkiksi kunta- ja valtion rahoitusta ja muuta, niin kyllä mä niin kuin aina niin kuin ihmettelen sitä, että esimerkiksi jos on joku, sanotaan vaikka tuommoinen teatteri tai konserttitalo, joka on vaikka osakeyhtiötetty, niin sitten siellä istuu poliitikot siellä niin kuin hallituksessa tekemässä päätöksiä vaikka taiteeseen liittyen, niin minusta se on vallan erikoista, mutta näin se vaan menee tässä maassa. Järkevästä miehestä kasvoi viisas mies sitten. Sillä on seurauksena. Ja tossa kun sä oot tuonut esiin osakeyhtiöitä, niin kun politiikan kauttahan tätä lainsäädäntöä määritellään, niin osakeyhtiölaissa tämä kohta numero 5 on, että osakeyhtiön tärkein tehtävä on tuottaa voittoa omistajilleen, ellei kyllä sitten yhtiön säännöissä toisin mainita. Niin lainsäätäjänähän pystyisi hyvin lähteä ehdottaa, että se toi pykälä muutetaan silleen, että osakeyhtiön tärkein tehtävä on tuottaa yhteiskuntaan hyvinvointia. Ja tämäkään ei niin kuin millään tavalla sulkisi pois sitä, että se osakeyhtiö voi tuottaa myös voittoa. Mutta se olisi kumminkin semmoinen aika upea semmoinen määrittelevä tekijä siellä. Että sitten pystyttäisiin aina kysymään sille, että hetkinen, että mitenköhän tämä niin kuin palvelee sitä yhteistä hyvää. Että sinänsä kaikki pyörisi vielä ihan normaalisti vieläkin, mutta sitten se alkaisi niin kuin pikkuhiljaa väkisinkin tekemään sitä muutosta. Ja kun tämmöisen lakialoitteen menee tuonne tekemään, niin totta kai se todennäköisesti äänestettäisiin kumoon. Mutta siinä taas niin kuin kansa näkee hetkäsillä, että ei helvetti, ette tuommoistakaan voi tehdä. Ja se taas koko ajan niin kuin pelaa sitä niin kuin, tätä positiivista muutosta kohti.
toihan oli ensimmäisiä asioita, mistä mä silloin kun ryhdyin tavallaan kansalaisaktivismia harjoittamaan, niin silloin juuri keväällä 2021, kun meillä oli nämä jälleen kerran koronasulut päällä, ja silloin oli tämä tosi aktiivinen keskustelu, että pitäisikö Alkot pitää silti auki, että olisiko se hyvä, niin kun, että vaikka osa ruokakaupoista laitettaisiin kiinni, niin pitäisikö Alkon olla auki, niin mä silloin vaan toin esille, että esimerkiksi niin kun THL:n johtaja Markku Tervahauta niin istuu Alkon hallituksessa varapuheenjohtajana nimenomaan tämä, että niin kun, kuitenkin hallituksen tehtävä on taata osakeyhtiölle niin kun voittoa ja se rahavirta sinne, niin että näkeekö kukaan tässä niin kun minkäänlaista sellaista niin kun ongelmakohtaa tässä asiassa, että meidän niin kun THL-pääjohtaja istuu siellä Alkon hallituksen varapuheenjohtajana ja nostaa aika kivaa lisäliksaa siitä niin kuin noin vuositasolla. Mutta tämmöistä tämä on tässä maassa. Mä haluaisin kysyä Antilta silleen, että mikä on teidän mielestä pahinta, mitä voisi tapahtua, jos tuonne jonkun pienpuolueiden edustaja tai useampi pääsee läpi? Ottako Antti ensin. Et mikä on pahinta, mitä voi tapahtua? Niin. Niinkö kysyit, Juho? Niin, jos pienpuolueiden edustajia pääsee useampi läpi, yksi tai useampi läpi. Mä vastaan ihan täysin sydämellä tähän, niin ehkä pahinta voisi olla se, että se ihminen, joka valitaan sinne, ei kestä sitä painetta, mihin hän joutuu. Eli siinä on tämmöinen henkilökohtainen juttu, koska se minkä mä oon tavallaan itse, kun oon median kanssa tehnyt kuitenkin julkisen työn kautta 20 vuotta, niin tiedän, että ne osaa myös olla aika ilkeitä, mutta mä en voi edes kuvitella, että mitä se on tuolla niin kuin oikeasti niin kuin poliittisessa paineessa työskentely. Niin se tavallaan se järkyttävä paine, mitä sieltä laitetaan ihmisen niskaan, koska sehän me tiedetään, että Hesari tulee kirjoittaa niin kuin suomalaisesta laitaoikeistosta, joka ajaa niin kuin Putinin propagandan asiaa, ja se on niin, kuin niin tavallaan järjetön se median mylly, mihin siellä voi ihmiset joutua, että se kysyy ihan hirveätä semmoista henkistä staminaa myös. Niin se tavallaan, että niin kuin, että mä en haluaisi nähdä esimerkiksi semmoista, että joku ihminen palaa loppuun siinä kammottavassa prässissä, mutta että mä en tietenkään usko, että siitä on niin kuin mitään haittaa, että sinne pääsee ihmisiä. Se tietysti, että jos ne rupeaa siellä keskenään tappelemaan ja tekee politiikkaa ja kampittaa toisiaan, niin sitten se olisi silleen, että no nyt me ollaan keksitty pyörä uudelleen. Että se olisi ehkä semmoinen niin kuin poliittisella tasolla ja ihan toi niin kuin henkilökohtaisella tasolla mä kannan huolta niin kuin niiden ihmisten jaksamisesta, koska se tulee olemaan aika värikästä. Ja niin kuin nähdään, että varmasti kun noi vaalit tulee lähestyyn tässä lähiviikkoina, niin mä oon ihan varma, että tullaan näkemään melko hurjia avauksia myös ja maalituksia, niin se on mulla ehkä se päällimmäinen asia. No mä vastaan näin lyhyesti, en mä siinä teoriassa käytännössä mitään kovin pahaa näe, että Kempen podcasti on ollut sen näkökulman kannalla, että erilaisia näkökulmia on ihan hyvä tuoda ja miksei myös politiikkaa mukaan. Tämä on just niin kuin mitä itsekin koen silleen, että yhteiskunnallisesti niin kuin pahit, mitä voi tapahtua, että sama meno jatko kuin nykyäänkin. Mm. Ja siinä me tavallaan tullaan siihen mun niin kuin twiittiin, mistä se lähti. Ja tosissaan mä en niin kuin se ollut tarkoittanut pienpuolueelle, se oli mun semmoinen yleinen niin kuin pohdinta, että jos tämä sama meno jatkuu, eli tavallaan, että ihan sama, ketä ihmisiä siellä on, ihan sama, mistä puolueista ne on. Jos ne ei ole siinä niin kuin hallitusvastuussa, niin tämä sama luuppi vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja se on sitten myös niin kuin omiaan tietyllä tavalla passivoimaa ihmisiä. Että kyllä mäkin huomaan, että kyllä tämä kysyy niin kuin melkoista henkistä staminaa. Että mä oon varmaan niin kuin kaksi ulostuloa tehnyt esimerkiksi sitä WHO on siitä niin kuin niin sanotusta pandemiasopimuksesta, ja taas kerran se on menossa pöydälle. Että tämä on semmoinen niin kuin väsytystaktiikka, että samaa asiaa niin kuin painetaan aina muutaman kuukauden välein, kunnes ihmiset ei enää tavallaan niin kuin jaksa myöskään vastustaa. Että ei vitsi, että mä kävin tämän sodan jo, ja sitten siellä tulee se, niin kuin se henkinen lamaannuksen tila. Niin se on tavallaan se huoli, mitä mä kannan, että voi vitsi, jos me nähdään taas tuommoinen samanlainen nelivuotiskausi, jossa mitään ei tapahdu, mikään ei muutu,
niin kuin, et sitä samaa niin kuin kuminauhan pyörittelyä. Ja vaikka siellä olisi niin kuin pienpuolueiden ihmisiä, niin sit niillä ei ole kuitenkaan mahdollisuutta vaikuttaa siihen muuta kuin se, että pitää henkilökohtaisesti ääntä siellä. Ja sitten saa keljoulua niskaan siitä. Kyllä. Joo, toihan on sinänsä paljon mahdollista, että sinne, kun tulee näitä läpimenoja, niin sinne oppositioon päädytään, ettei pääse sinne hallitukseen. Mutta itse mä näen, että sieltä oppositiosta pystyy tekemään tosi paljon sitä herättelevää työtä ja nostaa sitä niin kuin isompaa aaltoa. Nyt tähän tämä ensimmäiset aallot on tässä niin, kuin niin sanotussa heräämisessä ja siihen oman voiman lunastamisessa niin kuin lähteni jo tässä käyntiin. Mutta sitten sieltä pystytään kumminkin niin kuin antaa tukea tosi paljon kaikille muulle, mitä täällä tapahtuu. Et en usko tosta, niin kuin sanoin alussa, että se niin kuin vuodessa tapahtuu tai kahdessa. Tämä iso mullistavaa. Mutta voi olla, että siinä niin kuin 4 vuoden päästä, jos niin kuin menee tälle, että ei tule uusintavaaleja tässä nopeasti, 4 vuoden päästä voi olla se tilanne, että sitten tulee ihan niin kuin valtava murska voitto, kun siellä on ollut sisällä sillä jo monta vuotta ehdokkaat, mitkä on koko aika puhunut totuuden puolesta ja fiksusti sillä, että mitä pitäisi tehdä. Ja kaikki meidän historiakin on tullut siinä vaiheessa esiin, että me ollaan puhuttu siitä koronatoimien alusta saakka sitä hulluutta vastaan. Ja sitten kun aletaan perkkaamaan, niin okei, jo lähes kaikessa muussakin ollaan oltu niin kuin ihan oikealla jäljellä. Niin näen, että, niin kuin, että ei ole vain yhden tämmöinen niin kuin hallituskauden juttu, mikä tässä on nyt alkamassa. Se, että tuolla tavallahan meni esimerkiksi perussuomalaisten nousu aikoinaan, että sieltä tuli se Toni Halmelle niin kuin 16 500 äänellä läpi ja toi sitten kyytipoikana semmoisen aika tuntemattoman Timo Soinin sinne sisään myös. Ja sitten sieltä tuli se jytky jossain kohtaa ja nykyäänhän monet sitten pitää niin kuin perussuomalaisia ihan täytenä valeoppositiona monella tapaa. Et sit siinäkin on tapahtunut, niin kuin mä noissa omissa ulostuloissa nostanut tätä, että aika monesti on käynyt sillä tavalla, että jos tulee joku puolue tuon systeemin ulkopuolelta, niin sitten jollakin tavalla se puolue kuitenkin päätyy osaksi sitä systeemiä ja sen systeemin palvelijaksi. Ja sitten siinä tapahtuu semmoinen jonkinlainen korruptoituminen ja sitten kyllähän me tämä tiedetään, että semmoiset oikeasti vaaralliset ja inhottavat toisinajattelijat, niin ne on tapettu halki vuosituhanten. Että jos ne ei tavallaan suostu siihen niin kuin voiteluun, mitä sieltä tulee, niin sitten saattaa päätyä ristille tai saada luodin päähän tai jotain muuta. Mutta niin, se on se yksi keino se, että sinne oikeasti niin kuin menee ihmisiä ja vakuuttaa sitten niillä omilla näkemyksillään ne kansalaiset. Että jonkunhan se on pakko olla se pioneeri, joka sen kivisen pellon niin kuin raivaa. Mutta se on hurja tehtävä. Ja katsotaan. Mä en valan niin hirveänä niin kuin uskoa muutokseen nyt tähän tulevalle nelivuotiskaudelle, mutta se on juuri niin kuin Juha sanoi, että siinä voidaan niin kuin niitä tiettyjä hedelmiä tavallaan tai siemeniä kylvää, että niin kuin laittaa niitä kasvamaan ja katsoa sitten, että mikä tilanne on niin kuin 4 vuoden kuluttua uudelleen. Ja toki onhan tässä niin kuin eurovaaleja, kuntavaaleja ja kaikkea muuta tulossa niin aiemminkin, niin katsoo sitten, mitä siellä tapahtuu. No tuohon olisi mielenkiintoista, Juho, sun näkemys vielä, että mitä sä oot tuosta mieltä ja tuosta Antin ajatuksesta, että jotkut pitää perussuomalaisia esimerkiksi valeoppositiona. Periaatteessahan kaikki on mahdollista, totta kai, mutta sitten mä niin kuin sanoin tuossa, niin se olisi niin kuin valtavaa omiin muroihin kusemista tässä näin. Me ollaan niin kuin, tämä porukka on tuonut tätä totuutta eturintamassa esiin jo vuosikausia, niin sitten yhtäkkiä lähtee kääntämään sitä takkiin, niin siinä pilaisi vaan olla oman elämänsä ihan totaalisesti. Että jos mä tuossa takkini kääntäisin ja kun näkisin teidät seuraavan kerran tuolla kadulla, niin mä joutuisin juoksemaan teitä karkuun, kun mä en kehtaisi kohdata teitä siitä häpeän määrästä. Niin. Periaatteessa mahdollista, mutta käytännössä en usko, että toi tulisi toteutumaan. No joo, tämä voisi olla aika hyvä tämmöinen käännekohta, että ja niin kuin aina vielä kerran voisi kehottaa teitä, kuuntelijoita, katselijoita, tehdään tämmöisenä premier-jaksona tämän silleen, että tässä voi ihmiset chattailla varmasti mukana samalla, kun tämä menee ensimmäistä kertaa julki, niin chattailkää, kertokaa, mitä mieltä te olette näistä ajatuksista. Ja ihan näin loppuun aina ehkä voisi kysyä kummaltakin teiltä, että
jos pitäisi jättää katselijat, kuuntelijat jonkun yhden kehotuksen pariin tai miettimään jotain, mitä, minkä puolella te ehdottomasti seisotte, että mitä kannattaisi tehdä, niin mitä se voisi olla? Seuratkaa rohkeasti sitä omaa sisäistä ääntänne, vaikka se hullulta saattaisi tuntuakin. Et sitä kautta se todellinen onnellisuus sitten elämään alkaa löytymään ja ne elämän ihmeet myös avautua. Ja se on hurja aika, mitä me tässä eletään, että tämä niin kun elämän perusluonnekin tässä alkaa meille avautumaan koko aika upeammin ja upeammin. Niin rohkeutta kaikille sen oman sydämensä kuunteluun sinne. Joo, mä ehkä voisin ottaa sellaisen asian vielä tuossa esille, että mulla on myös yksi syy, miksi mä oon tehnyt omia ulostuloja tuohon politiikkaan liittyen, niin varmasti myös se, kun mitä tuossa aiemminkin sivuttiin, että niin kun myös varoituksena, että pienpuolueessa ei päädyttäisi siihen niin kun samaan politikointiin, mitä on nähty niin kun vuosikymmeniä ja vuosisatoja, että niin kun lähdetään riitelemään ja ajamaan sitten omaa etua ohi tavallaan sen edun, mitä tässä on lähdetty niin kuin kansan etua ajamaan ja tarjoamaan sitä muutosta, niin mä oon myös ollut hirveän harvissani siitä, kun mä oon nähnyt semmoista niin kuin tosi tiukkaa blokkijakoa, ja mun mielestä se niin kuin vähentää kaikkien ihmisten mahdollisuuksia päästä läpi, koska niin kuin jos ne menee ne äänet niin kuin moneen pottiin, että me ei suostuta äänestämään tuossa vaaliliitossa olevia, ja me nyt ei varmasti äänestetä noita, ja mä en usko tähän systeemiin enää ollenkaan, että mä haluan kaataa tämän ja olla antamatta siihen energiaa, niin se tavallaan niin kuin leviää suomeksi sanottuna kuin ankan paska tavallaan ne äänet niin kuin joka paikkaan, ja silloin voi pahimmillaan mennä silleen, että kukaan ei pääse läpi. Niin siitä mä tavallaan niin kuin olen kantanut huolta, että se ei menisi semmoiseksi keskinäiseksi riitelemiseksi. Ja samaa viestit, kun mitä Juho tuossa sanoi, että seuratkaa sydäntänne, että jos me ajatellaan, että tämä nykyinen edustuksellinen demokratia on pikkasen niin kuin inversio siitä, mitä se siellä heimoyhteisössä on ollut se päätöksenteko, että siellä on tavallaan valittu ne kaikkein sopivimmat ihmiset siihen johtotehtävään, joko niin kuin heimoneuvoston tai vastaavan toimesta, ja sitten vähän niin kuin Juholta kysymättä, niin me ei kuule valittaisi sut nyt meidän johtajaksi, kun tämä edustuksellinen demokratia on semmoinen, että ne poliitikot myy itseään sille heimolle ja puhuu kauniita, että miksi äänestää minua, niin sillä tavalla, että ihmiset tekisivät myös sydämellään niitä päätöksiä, eli pohtisi, että kuka on oikeasti sen luottamuksen ja vallan arvoinen ihminen, niin se on mun mielestä niin kuin tosi tärkeää niin kuin kuunnella myös sitä, että ihmiset äänestää fiksusti. Saanko mä ihan pikkasen jatkaa? Joo, jatka vaan. Jes, eli toi nyt, mitä Antti tuossa kertoi, justissa nämä eri korit ja niin kuin eri puolueiden väliset tappelut, niin kyllähän tuossa niin kuin kaikki me tehtiin, että me saataisiin nämä niin kuin kaikki pienpuolueet tästä meidän kentältä siihen yhteiseen vaaliliittoon. Ja kaikki paitsi yksi, hän saatiinkin kivasti, että VKK siihen ei halunnut suostua sitten missään vaiheessa, mikä oli tosi ikävä juttu. Mutta sittenhän sitten VKKlle on käynyt mitä käynyt, että siellä se niin kuin on sitten käynyt ne ankan jätökset sitten, mitä on tapahtunut tuossa. Mutta se on valitettavaa, ja se on tätä näin. Ja meilläkin, kun me tehtiin se vaaliliittosopimus, se on ihan niin kuin kirjattu, että vaaliliittopuolueet sitoutuvat hyvän sisäisen ilmapiirin ylläpitämiseen toistensa kanssa. Ja tämä on just sitä, että niin kuin meidän on täysin järjetöntä lähteä kamppailemaan toistemme kanssa, vaan huomata silleen, että me ollaan sitä samaa porukkaa, että kuka tahansa meistä pääsee läpi, niin se on voitto kaikille. Mutta sitten ihmisiä me ollaan tässä näin, että kyllähän meilläkin niinku sitten niinku, nyt tässä tapahtui just silleen, että yksi henkilö sitten lähti silleen pikkasen polttelemaan liikaa välejä toisiin vaaliliittopuolueisiin, ja sille aika törkeällä tavalla vielä, niin jouduttiin sitten toteamaan, että ei tämä yhtään meidän arvojemme mukaista käytöstä, että joudutaan ottaa se puolueen tuki sitten pois ehdokkuudesta. Mutta tässä koko aika mennään, niin kuin kaikki tekee parhaimpansa, ja koko aika vaan tsiikattava sitten rehellisesti sinne peiliin, että kuka sieltä kurkistaakaan. Ja jos voin itse vielä ottaa tuohon pienen kommentin, niin toi on tavallaan se asia, mikä mua on harmittanut kaikkein eniten, että pienpuolueet on tapellut keskenään.
Ja jos tässä mietitään, että millä tavalla pelataan sinne elitin pussiin, niin se, että jos niin kuin kirveiden kanssa hakataan toisiaan hengiltä, niin se on sitä isointa elitin pussiin pelaamista. Ja se voi tulla tahattomastikin, mutta siis se, että tavallaan se täytyisi vaan se oma ego laittaa syrjään. Ja tässäkin mielessä niin kuin se, mitä sanottiin, niin politiikka on tietyllä tavalla kompromisseja. Että niin sillä tavalla niin kuin nöyrtyä tavallaan se suuremman hyvän edessä. Ja tämä riitely mua on niin kuin harmittanut kaikkein eniten, ja ehkä se on myös mennyt itsellä niin kuin makua tähän pienpuoluepolitiikkaan, että vaikka mä tiedän, että on valtava määrä vilpittömiä ihmisiä, niin sitten siellä on kuitenkin sitä toisten mustamaalaamista ja riitelyä, ja se on sitä vanhan maailman energiaa. Ja siitä tavallaan täytyisi niin kuin päästä eroon, tai muutoin keksitään pyörän niin kuin uudelleen. Niin tämä on myös ollut niin kuin omien ulostulojen taustalla tavalla, että mä oon halunnut herättää tätä keskustelua tästä, ja ilmeisesti keskustelu on herännyt, ja hyvä niin. Ja kaikki toi riitelykin sekin on sitten loppupeleissä hyvin inhimillistä, kun siellähän ne vaan niin kuin nämä syytökset osuu niihin ihmisten sisäisiin traumakohtiin, ja sen sijaan, että tarkasteltaisiin itseään sisältä käsin, niin sitten kimpoillaan taas ulospäin. Mutta sitten koko aika tämä henkinen kehitys myös täällä käy eteenpäin. Ja mitä enemmän näistä puhutaan, niin sitä enemmän ihmiset alkaa tiedostamaan näitä. Ja tämä niin kuin koko aika vaan menee niin kuin itse näin niin kuin, vaan niin kuin upeasti pala palalta parempaan suuntaan. Palaset loksahtelee kohillensa. Niin, mä jäin vielä miettimään, että toisaalta niin kuin, jos Antti sanoi tuossa jossain aiemmin eri yhteydessä tästä ideasta, että jos ei tietyllä lailla pystytä yhteistyöhön, tai voisi nähdä ehkä kenties myös niin, että jos ei pysty käsittelemään niin kuin vaikeita asioita tai erimielisyyksiä tai keskustelemaan avoimesti, niin miten sitten ajattelee, että pidemmällä politiikassa, tai että miten me voitaisiin kuvitella, että maailmasta tulisi parempi paikka jossain vaiheessa, jos ei esimerkiksi, jos nyt ajatellaan, että on tietynlainen heimo, jotka aidosti haluaa hyvää, tai jäsenet, jotka haluaa hyvää, niin jos ei siinä yhteisössä pystyttäisiin avoimesti keskustelemaan tai käymään keskusteluja erimielisyyksistä sillä lailla konstruktiivisesti, niin miten me voitaisiin kuvitella, että maailmasta voisi tulla parempi paikka, jos ei sitä pystyttäisi, vaikka sanotaan nyt, niin kuin pienessä mittakaavassa toteuttaa. Juuri näin. Se on musta niin kuin tosi tärkeää. Ja mun mielestä ihmisten älykkyyttä ei myöskään saa niin kuin aliarvioida. Että mua ehkä hieman huvitti, kun se mun twiitti herätti paljon tunteita ihmisissä. Niin sitten mä jotenkin ajattelen, että jos minä twiitilläni onnistun saamaan jonkun olemaan äänestämättä, niin musta se yksilö ei silloin kanna vastuuta omasta ajattelustaan. Eli niin kuin mä jotenkin koen, että niin kuin myös niin kuin nimenomaan, niin kuin Juho tuossa teki, niin tehtävä on myös niin kuin haastaa ja niin kuin käydä sitä niin kuin semmoista tervettä debaattia ja keskustella. Et niin kuin, kyllähän tässä on nähty, että jotenkin tässä 2 vuoden aikana, että jos joku julkis sanoo, että he hae 2 piikkiä hiaan, niin ei se tehtävä ole välttämättä sokeasti uskoa ja juosta vaan sinne, vaan niin kuin tehdä se oma ajatustyö siinä myös. Niin se, että niin jotenkin myös niin kuin rohkaisen ihmisiä niin kuin olemaan kriittisiä myös ja niin kuin ajattelemaan tosiaan omilla aivoillaan. Ja toikin kun tosissaan, sitten jos on semmoinen, että ihmiset ei kykene yhteistyöhön, niin sitten pitää äänestää semmoisia ihmisiä, jotka kykenevät yhteistyöhön. Miten? Mielipide, mutta haluan sanoa sitten tuohon loppuun. No ei mitään. Tässä sinänsä on, jos tämä hyvä keskustelu jatkuu, niin me voidaan jatkaa. Kyllä, siis, mutta tuossa jos haastan vielä sen verran, että tarkoitatko sitten sitä, että ne, jotka ei äänestä, niin ne ei olisi älykkäitä, tai että äänestämättä jättäminen olisi huono asia? No, jos mä niin kuin katson ihan niin kuin puolueettomana humanistina ja myös niin kuin tavallaan henkisen tien kulkijana, niin teet sä niin tai näin, niin olet totuudellinen itsellesi. Eli niin kuin mä rohkaisen totta kai niin kuin ihmisiä vaikuttamaan, mutta mä en myöskään tuomitse, jos ihminen kokee, että mun tehtävä ei ole äänestää, että mä en halua antaa energiaa tähän systeemiin. Niin se on sitten sen hänen vapaa päätös, että enhän mä niin kuin voi sanoa,
että mikä on oikein tai mikä on väärin, että jokaisen pitää toimia sen oman sydämen mukaan, mutta nimenomaan toimia itsensä kautta, eikä niinku jonkun toisen ihmisen manipuloimana tai painostamana tai suostuttelemana, vaan käydä itse se omalla kohdallaan se keskustelu ja sitten tehdä päätökset sen oman sydämen mukaan. Mutta niinku, kyllähän nyt on niinku miljoonan dollarin paikka niin sanotusti niinku yrittää sitä muutosta, ja jos se muutos ei onnistu, niin silloinhan me päästään niinku kuukauden kuluttua pohtimaan asioita uusiksi, että mikä meni vikaan ja miksi se ei onnistunut. No että niinku, nyt on mahdollisuus vaikuttaa ihmisillä tietysti. Entä sinä, Juho, suositteletko ihmisiä tai niitä, jotka katselee ja kuuntelee tätä jaksoa, äänestämään? Kyllä, mä ihan rohkeasti suosittelen äänestämään. Ja just tuosta yhteistyöstä ja muutenkin, niin, että niinku Antikin kanssa, niin kyllähän tämä niinku lähti siitä Antin twiitistä, ja mä sanoin, että se riipasee. Ja nyt ollaan sitten päädytty kumminkin niinku tämän keskustelun myötä toteamaan, että ollaanhan me nyt hyvin pitkälti sitten samoilla linjoilla kaikista. Että justiinsa suosittelen kanssa ihmisten niinku kunnioittamaan toisia ja lähteä niinku ihan rehellisesti sieltä niinku sydämestä käsin keskustelemaan, niin sillä nämä kaikki tämmöiset ristiriitatilanteetkin on ratkottavissa. Ja justiinsa tämä yhteistyö, niin tätä nyt harjoitellaan pienpuolueiden kesken alkuun, ja kyllä mä näen sitten, kun tuonne pääsee isompiin kehiin, että kyllä sitä pitää pystyä myös tekemään niiden isompien puolueiden edustajien kanssa. Mutta ei mitenkään sille, että lähtee kompromissaamaan sitä oman sydämensä ääntä tai niinku sitä muuntamaan. Että kertoo, miten asiat on omalta kannaltaan, ja mä veikkaan, että siellä on kumminkin monella sitä kosketuspintaa. Kun he sitten pääsee kuulemaan näitä asioita, niin sieltä pääsee sitten niinku vaikuttamaan myös muihin kansanedustajiin aika kivasti. No mitä tämmöisenä viimeisenä vielä, että onko jäänyt jotain näkökulmaa, mitä ei ole käsitelty jollain tavalla tähän aiheeseen liittyen, mitä olisitte vielä halunnut tuoda julki? Ei tule mulla mieleen. No, yleisimmät on tullut käyty aika kivasti tässä läpi. Mä voisin sanoa, me jossain vaiheessa Jami Vuorenmaan kanssa me käydään hyvin semmoisia humoristisia keskusteluja keskenämme, ja jossain vaiheessa pohdittiin niin kuin valtion muotoja, että mikä on toimivin, niin ehkä mä voin lopettaa tämän tällaisen loppukevennykseen, että sitten todettiin, että semmoinen niin kuin oikeamielinen diktatuuri on kaikkein toimivin, että ei tarvitse niin kuin tavallaan säätää minkään kanssa, ja sitten on semmoinen oikeamielinen yksinhallitsija, joka toteuttaa kaikkien etua, niin silloinhan se olisi helpointa. Mutta kun jos ei eletä sellaisessa niin kuin diktatuurissa, niin silloin meidän pitää pystyä jotenkin niin kuin keskenään sopimaan näitä asioita. Ja sen nimenomaan, että se mikä politiikan haaste on se, että pysyä totuudellisena itselleen ja kuitenkin kyetä siihen yhteistyöhön, niin se on, niin kuin, se on kasvun paikka jokaiselle ihmiselle myös. No näihin sanoihin, näihin tunnelmiin. Kiitos oikein paljon Juho ja Antti, että tulitte keskusteluun mukaan, ja yritetään laittaa tämä jakso pian julkaisuun. Ja ei muuta kuin näillä puheilla. Seuraavaan Kempen podcastin jakso. Hienoa, että olet täällä. Laita kanavani tilaukseen, jos tykkäsit jaksosta, paina yläpeukkua. Näitä jaksoja saa laittaa jakoon sun omassa sosiaalimediassa. Ja totta kai osallistu yhteisön huikeisiin keskusteluihin. Ja nyt sulla on mahdollisuus osallistua myös sisäpiirikeskusteluihin podcastin täysin omalla sisäpiirialustalla. Linkki mukaan löytyy tosta alapuolelta. Tue samalla podcastin toimintaa, varsinkin jos uskot, että tarkastelu ja keskustelu erilaisista näkökulmista, myös haastavistakin aiheista, on sun mielestä tärkeää. Sisäpiirin alustan keskusteluissa mukana myös muita asiantuntijoita sekä jaksojen vieraita. Sisäpiiristä löydät myös paljon bonusmateriaalia sekä oman täysin privaatin suljetun Telegram-chatin. Sisäpiiristä löytyy myös kaikki muut jaksot, myös kaikki ne jaksot, jotka on muilta alustoilta sensuroitu. Lataan sisäpiirin lisää myös jatkuvasti bonusjaksoja, jotka on tarkoitettu vain sisäpiirin yhteisölle. Näissä jaksoissa usein syvennytään joihin tiettyihin aiheisiin paljon syvemmälle. Myös, jos haluat katsoa kaikki jaksot aina ensimmäisten joukossa, liity mukaan yhteisöön. Eli ei muuta kuin nähdään sisäpiirissä.